Iltaa ja tervetuloa Ylen suureen kuntavaalikeskusteluun. Tänä iltana puhumme niistä tärkeistä kunnan palveluista, kouluista ja vanhusten hoivasta. Aivan, vaaleihin on enää 3 lyhyttä yötä aikaa. Tervetuloa hyvät katsojat mukaan ja tervetuloa tietysti hyvät puolueiden puheenjohtajat. Kiitoksia. Niin nyt puhumme niistä kuntien ydintehtävistä. Pyydämme teiltä konkreettisia ratkaisuja. Ja nyt jos koskaan on sitten paikka haastaa myös toinen toisianne. Myös te hyvät katsojat voitte osallistua keskusteluun. Tässä samalla se tapahtuu chat.yle.fi-sivulla. Siellä kannattaa käydä jakamassa mielipiteitä ja ajatuksia tämän lähetyksen aikana. Mutta me aloitamme täällä studiossa ja me aloitamme ihmettelemällä puolueiden kannatustilannetta näin vaalien kynnyksellä. Tilanne on jännittävä. Niin, tänä aamuna julkaistussa Ylen kuntavaalikannatusmittauksessa kärkipaikkaa pitää kokoomus. Kakkospaikasta kisaavat perussuomalaiset ja SDP. SDP kuitenkin suosiota menetti viimeisimmästä mittauksesta yli prosenttiyksikön verran ja kovin nousija tässä mittauksessa oli keskusta. Petteri Orpo, tästä vaalista on ehditty käyttää monta kertaa sanaa tai kuvausta verovaalit. Miksi verot ovat niin kuuma asia juuri tässä kuntavaalissa? Varmasti siksi, että nimenomaan hallituspuolueiden ja opposition ja kokoomuksen suuri ero on siinä, miten suhtaudutaan taloudenpitoon. Hallituspuolueet ratkoo kaikki ongelmat Suomessa velkarahalla, lasten piikkiin tai veroja korottamalla ihmisten kukkaroista. Me ollaan tässä selkeästi eri mieltä. Ja siksi me ollaan oltu myöskin tekemässä näitä verovaaleja, koska kysymys on talouspolitiikan linjasta. Niin, Sanna Marin, teidänkin suusta on uusia ideoita verosaralla kuultu, niin mitä vastaatte tässä Petteri Orpolle? No kun me katsotaan sitä työtä, mitä hallitus on tehnyt, niin mehän olemme selvinneet koronasta paitsi terveydellisesti myös taloudellisesti yhtenä maailman parhaimmista maista. Meidän BKT-pudotuksemme on ollut pieni. Mutta miten tämä liittyy veroihin? Me olemme tehneet elvyttävää talouspolitiikkaa, joka on taannut sen, että ihmisten työpaikat on säilyneet. Ja nyt me näemme valtavan investointiboomin Suomeen onneksi. Ja tämä tulee tarkoittamaan lisää työtä, lisää toimeentuloa ja myös lisää veroeuroja. Eli itse asiassa tämä talouspolitiikka, mitä me olemme tehneet, on ollut onnistunutta. Keskustan Annika Saarikko, teille on ollut silminnähden vaikea kertoa äänestäjille tässä vaalin kynnyksellä, että tuleeko Sotenkyljessä Suomeen maakuntavero vai eikö sitä tule? Mitä te sanotte tänä iltana? Sote-uudistus on eduskunnassa nyt loppumetreillä ja siinä mukana on rahoitusratkaisu. Se ei sisällä maakuntaveroa. Sitten kun tämä vaihe on saatu valmiiksi, on aika jatkotyön. Ja siinä jatkotyössä sekä verotus että maakunnille siirtyvät muut tehtävät valmistellaan. Eli jos katsojat miettivät, mitä tapahtuu nyt terveyspalveluiden ja sosiaalipalveluiden yhteydessä, nyt eduskunnassa ei ole maakuntaveroa, vaan se kuuluu jatkotyöhön, jota hallitus valmistelee. Näissä vaaleissa ei äänestetä maakuntaverosta. Ei äänestetä, mutta kannatatteko te sitä vai ette? Olen hyvin avoimesti halunnut kertoa, että se valmistelu ei ole yksinkertaista siitä syystä, että hallitus on sitoutunut siihen reunaehtoon, että kenenkään verotus ei voi kiristyä. Ja toinen tärkeä reunaehto on, että Suomessa on iso hyvä periaate, että alueiden välisiä eroja tasataan. Eri puolilla Suomea sairastavuuden ja välimatkojen vuoksi palveluiden järjestäminen maksaa eri verran. Eli alueiden välinen tasaus ja kenenkään verotus ei saa kiristyä on sen valmistelun reunaehdot ja siksi se on aika vaativa harjoitus. No vihreiden Maria Ohisalo, olette samassa hallituksessa, mutta tässä nyt ei ota ihan selkoa tästä keskustan kannasta. Mitä sanot? No kyllä mä Annikan puheenvuorosta kuulin sen, että sitä valmistellaan sitä maakuntaveroa niin kuin me ollaan hallitusohjelmassa yhdessä sovittu. Ja on ihan selvää, että tällainen vero me tullaan tarvitsemaan sen takia, että näiden uusien itsehallinnollisten alueiden aito itsehallinto toteutuu. Eli ensinnäkin ihmiset pääsevät äänestämään suoraan niitä ihmisiä, jotka päättävät siellä alueilla niistä palveluista. Ja samalla nämä ihmiset voivat päättää myös siitä rahoituksen kokonaisuudesta. Eli valta ja rahat kulkevat samassa kädessä tai samoissa käsissä. Ja tietysti myös demokratian vahvistamisen näkökulmasta tämä on erittäin tärkeää. Eli hienoa on, että se on nyt valmistelussa ja eteenpäin mennään. Jussi Halla-aho, te johdatte puoluetta, joka torjuu maakuntaveron käsittääkseni ja arvostelee muutenkin hanakasti kaikenlaista veromuutosta tai verojen kiristystä, vähän niin kuin kokoomuskin. Miksi näin? Verojahan tarvitaan, jotta ne palvelut voidaan rahoittaa. Veroja tarvitaan, mutta mitä lähemmäksi veroprosentti nousee 100, niin sitä vähän pienemmäksi verokertymä käy, kuuluu vanha viisaus. Hyvinvointia syntyy ainoastaan työstä ja taloudellisesta toimeliaisuudesta ja siitä, että ihmiset tulevat palkallaan toimeen. Sen sijaan, että me korotamme veroja, meidän pitää laajentaa niiden ihmisten joukkoa, jolla on työtä, jolla on yrityksiä. Sillä tavalla voidaan myös
taata verovaroin rahoitettavat julkiset palvelut. Eli kun veroja lasketaan, niin veroja tulee jotenkin lisää tai verotuottoja. Li Andersson, miten te sanotte, kun kuuntelette oikeisto-opposition talouspoliittisia linjauksia? Niin, me ollaan yritetty painottaa, että tässä maakuntaverossa ei ole ensisijaisesti kyse veropolitiikasta, vaan siinä on kyse demokratiasta. Eli siitä, että kun näitä itsehallinnollisia alueita luodaan, niin ne päättäjät, ketä me valitsemme sinne, niin myöskin on se todellinen päätäntävalta sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista. Mä en usko, että suomalaiset haluaa sellaista sote-uudistusta, joka siirtää vallan sote-palveluista valtiovarainministeriön virkamiehille Helsingissä, vaan kyllä me halutaan, että me voidaan suorissa vaaleissa valita päättäjiä vastaamaan näistä palveluista myös jatkossa. Sari Essayah, kristillisdemokraatit. No Annika Saarikko hyvin kuvasi juuri sen, että miksi tämä maakuntavero on kelvoton. Eli alueiden väliset erot kasvavat ja sitten verotusaste nousee. Ja siinä mielessä toivon, että hallitus kunnioittaa tätä parlamentaarista työryhmää, joka asiaa on tutkinut ja asiantuntijoiden johdolla tuli siihen näkemykseen, että tämän sote-uudistuksen rahoituspohjaksi ei sovi tämä maakuntavero. Ja siinä mielessä tuntuu kummalliselta, että hallitus, joka monesti on sanonut, että pitää tutkittuun tietoon perustaa kaikki päätöksenteko, niin sitten kun sitä tutkitaan ja saadaan siitä esitys, niin sitten sitä ei kuitenkaan huolita. Itse asiassa RKP:n puheenjohtaja Anna-Maja Henriksson. Tarvitaan. Olkaa hyvä. Kiitos. Tämä maakuntavero on tietenkin siinä mielessä hankala asia, että se ei ole helppo valmistella. Mutta kyllä se on mahdollista ja katson itsekin, että tässä kokonaisuudessa on tärkeää se, että kokonaisveroaste ei nouse. Samalla on tärkeää se, että tässä sote-uudistuksessa voidaan taata ne yhdenvertaiset palvelut kaikkialla Suomessa ja sen takia tähän pitää nyt saada se aika, mikä tämä vie. Ja samalla on myös niin, että uskon, että meidän pitää ajatella niin, että me tarvitaan tämmöinen hybridimalli, jossa meillä on vahva valtiollinen rahoitus pohjana ja sitten meillä pitäisi olla mahdollisuus antaa hyvinvointialueelle se mahdollisuus ottaa jonkun tyyppinen maakuntavero 0-2-3% käyttöön, jos siinä hyvinvointialueella niin katsotaan. Ja se demokratian näkökulma, tässä on Li Andersson aivan oikeassa, että jotta nämä hyvinvointialueet myös toimisivat, niin päättäjillä pitää olla mahdollisuus myös päättää siitä, että mitä tehdään, missä tehdään ja miten lähipalvelut turvataan. Niin, Liike Nyt Harri Harkimo maakuntaverosta saa sitten nyt selvää. Niin, hybridimalli tulossa. Tämä on ihan käsittämätön tämä keskustelu, että sanotaan, että ei oteta maakuntaveroa siksi, että verot nousis. No nehän tulee nousee 100% varmuudella, koska meillä on 30% pienemmät kustannukset kuin muissa Pohjoismaissa, väki vanhenee. Ja sitten tämä on keskusta viivyttelee tässä. Ei sitä maakuntaveroa tule tällä hallituskaudella. Keskusta edustaja on sanonut, että se ei tule tällä hallituskaudella. Jompikumpi niistä sitten valehtelee. Keskustan Annika Saarikko vastaa tähän ja sitten Sanna Marin pääministeri. No siinä ollaan ihan oikeassa, että tulevaisuudessa Suomessa käytetään yhä enemmän rahaa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin. Väestö ikääntyy, kaikista on luvattu pitää huolta. Mutta mä muistutan siitä, että paljon puhuttua sote-uudistusta on tehty Suomessa nyt ehkä 15 vuotta, taidetaan olla 8. hallitus. Niin nyt pitäisi olla malttia kaikilla. Uudistus on loppusuoralla rahoitusratkaisuineen eduskunnassa. Ja tämä keskustelu koskee sitä jatkotyötä, jonka vaikeuksista ja toisaalta myös hyvistä puolista tässä keskustelussa on käytetty hyviä puheenvuoroja. Mutta viivyttelettekö niin kuin tässä Harri Harkimo esittää? En, vaan muistutan siitä, että eduskunnassa on historiallisen pitkään, surullisen pitkään valmisteltu uudistus loppusuoralla rahoitusratkaisuineen. Ja tämä keskustelu koskee jatkotyötä, jota hallituksessa valmistellaan. Sanna Marin, onko tämä nyt jotain varjokeskustelua, jota ei kannata käydäkään? Mielestäni on hyvä, että näitä tehdään vaiheittain. Ensimmäisenä tämä sosiaali- ja terveydenhuollon iso rakennekokonaisuus ja tämä rahoitusratkaisu, joka siihen sisältyy, ja seuraavassa vaiheessa valmistellaan maakuntaveroa. Mielestäni on tärkeää, että valta ja vastuu, tehtävät ja rahoitus ovat samoissa käsissä. Tämä on demokratian kannalta tärkeää, mutta se on myös siitä näkökulmasta tärkeää, että nämä palvelut tehdään tehokkaasti, järkevästi. Me tiedämme sen, että ei veroja ole kiva korottaa, kunnissa sitä ei haluta tehdä, eikä varmasti tulevissa maakuntavaltuustoissa tai hyvinvointialueen valtuustoissakaan. Ja kun siellä päätetään myös rahoista, niin voidaan myös varmistaa se, että palveluita tehdään tehokkaasti ja järkevästi, ja tämä rahoitus siihen pyritään liittämään tietenkin mahdollisimman tehokkaalla tavalla. No vielä Petteri Orpo. Kiitos. Uppoako tämä? Minusta, kun tätä kuuntelee, niin ei kannata mennä siihen harhaan, minkä Annika Saarikko tässä sanoi, että maakuntaveroa ei ikään kuin tulisi ja tässä ei olisi kyse siitä. Te olette sopineet keskenänne, kertoneet sen, että maakuntavero tulee ja voimaa viimeistä 2026 ja tämä hallitus tekee päätökset.
Ja tämän käytännössä sanoo puheenjohtaja Andersson ja puheenjohtaja Ohisalo, eli maakuntavero on tulossa. No seuraava asia on se, että tämä maakuntavero, 3. verotuksen taso, tulee takuuvarmasti nostamaan ihmisten maksaman veron määrää. Se tulee maksamaan eläkeläisille, palkansaajalle, yrittäjälle. Tänään viimeksi palkansaajien tai Veronmaksajien keskusliiton toimitusjohtaja Teemu Lehtinen totesi, että tästä tulee veronkorotusautomaatti, mutta ilmeisesti tälle verokarhujen hallitukselle sopivalla mainiosti. Veronmaksajien keskusliittokin tätä mieltä. Mitä mieltä on Li Andersson vasemmistoliitosta? Niin, siis sote-menojen kehityshän on se, joka eniten vaikuttaa veronkorotuspaineeseen. Olkoon sitten valtion verotuksen puolesta tai maakuntaverotuksen puolesta. Ja toisin kuin Sari Essayah sanoi tässä, niin hyvin monet taloustieteilijät, myöskin Valtiontalouden tutkimuslaitos on todennut, että tämä maakuntavero on myöskin järkevä siksi, koska se luo kannustimen tuottaa palveluita kustannustehokkaasti maakunnissa. Ilman sitä maakunnan päättäjillä ei ole muuta kannustinta kuin käyttää koko se raha, mikä ne saa valtiolta joka vuosi. Eli tämä on myös tärkeä niin kuin palveluiden kustannustehokkaan järjestämisen kannalta. Ja ihmettelen, että kokoomus niin kuin ideologisesti vastustaa kaikkia veroja myöskin sellaisessa tilanteessa, jossa taloustieteilijät voi sanoa, että ne on perusteltuja palveluiden kustannustehokkaan järjestämisen kannalta. Se olisi kannattanut lukea se tutkimus silloin kokonaan, koska jos olisi vain 2 tasoa, niin silloin se toimii juuri näin. Mutta kun meillä on edelleen kunnat, ja sitten meillä tulee valtionosuusjärjestelmä kuntien ja valtion välille, maakuntien ja valtion välille, tästä tulee sotku. Ja kun se perusongelma on vielä se, että tämä malli, tämä hallituksen sote-malli ei tule säästämään hallituksen omien laskelmienkaan mukaan rahoja, vaan pelkästään muutoskustannuksiin 3-4 Kiitos miljardia. Petteri. Puheenvuoro on Jussi Halla-aholla. Puheenvuoro Jussi Petteri, Halla-aholla. tässä oli kyllä epäloogisuutta tosi paljon. Puheenvuoro on Jussi Halla-aholla, Saanko anteeksi. kommentoida sen jälkeen vielä? Kiitoksia. Itse pidän erikoisena tätä hallituksen sisäistä vääntöä ja etenkin keskustan kiemurtelua tämän maakuntaverokysymyksen kohdalla. Siitä on sovittu selkeästi hallituspuolueiden kesken ja näin ollen se tulee. Toteutuisi sitten tällä kaudella tai seuraavalla kaudella. Ja yhtä selvänä pidän sitä, että kokonaisveroaste tulee nousemaan jo pelkästään senkin takia, että tämä hallinnollinen uudistus aiheuttaa kustannuksia. Kunnat menettävät suuren osan tuloistaan ja vaikka maakuntauudistuksen yhteydessä kuntavero toki laskee kertaluonteisesti, niin se veronkorotuspaine jää kuntiin. Ja sillä hetkellä se laskee. Ja suuri osa maakunnista, joiden määrä ei ole millään tavalla optimaalinen, jos tätä ajatellaan pelkästään sote-palvelujen järjestämisen kannalta, on niin heikossa jamassa jo alkuun, että tämä aiheuttaa... Annetaan puheenvuoro nyt Maria Ohisalolle. Petteri Orpo ja kokoomus on luvannut, että missään kunnissa ei tulla kuntaveroa nostamaan. Samaan aikaan meillä on käsillä se valtava ongelma, minkä takia tätä koko sote-uudistusta tehdään. Että me halutaan ihan jokaiselle suomalaiselle hyvää hoitoa, hyvää hoivaa, mutta pienet kunnat, siellä väki ikääntyy, ei riitä enää rahat hoitaa näitä palveluita ihmisille. Eli siellä on tällä hetkellä se kuntaveron korotuspaine. Ja tässä nyt niin kuin kokoomus sanoi, että ei tarvitse tehdä mitään. Ja samaan aikaan sanoi, että ei tarvitse edes veroja nostaa. Sari Essayah, tarvitseeko tehdä mitään? Tänne ilman rahaa. Tarvitsee varmasti tehdä jotain. Kristillisdemokraatit näkee tärkeänä, että mennään niille leveämmille harteille, mutta ei tarvita näin valtavaa määrää hallintoa, 21 hyvinvointialuetta, Helsinki-Uusimaa ratkaisua, jossa nimenomaisesti 1/3 suomalaisista jää tämän sosiaali- ja terveyspalveluiden integraation ulkopuolelle, jonka kuitenkin piti olla yksi keskeinen tavoite. Tämä malli lähtee 2 miljardia takamatkalta rahoituksen suhteen. Sen lisäksi tässä on 3-4 miljardin muutoskustannukset. Siksi hallitukselle on tullut hätä, että tähän tarvitaan maakuntavero, jotta voidaan verottaa kansalaisia, että saadaan tätä mallia vietyä eteenpäin. Ja kun ajatellaan, että näissä on kysymys kuitenkin lakisääteisistä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista, niin eihän se maakunta voi sitä päättää, että järjestääkö se ne vai eikö se järjestä, vaan ainoastaan sen, että miten se järjestää. Ja on silloin järkevää, että se rahoitus tulee sieltä valtionosuuksien kautta ja sitä kautta kuitenkin se järjestämisvastuu ja se raha on nimenomaisesti sitten siellä samassa kädessä. Tästä aiheesta lyhyet puheenvuorot vielä. Saarikko, Li Andersson ja Anna-Maj Henriksson. Joo, mulla on viesti sekä Jussille että Petterille. Jussi sanoit, että keskusta kiemurtelee ja että hallituksessa on vääntöä. Semmoista se on, se yhteistyön tekeminen, sopiminen. Ja selkä suorana olen koittanut kertoa illasta toiseen sinulle ja suomalaisille, että tämän uudistuksen tekeminen maakuntaveroineen ei ole yksinkertainen asia. Pikemminkin kuuluisi kysyä sinulta, mikä on kantanne tähän koko uudistukseen. Kuukausi sitten tässä studiossa kannatit maakuntahallintoa, tällä viikolla toisaalla
taas et enää kannattanut. Jussi Ja Halla-aholle Petteri, lyhyt sopiiko- kommentti. Ei, nyt mennään eteenpäin seuraavaan aiheeseen. Pian Jussi Halla-aho saa lyhyesti kommentoida ennen Li Anderssonia ja Anna-Maja Henrikssonia. Niin, perussuomalaisten puheissa maakuntahallinnon suhteen ei ole tapahtunut mitään muutosta eikä siellä ole minkäänlaista ristiriitaa. Tämä näennäinen ristiriita tulee lähinnä siitä, että poliittisilla kilpailijoillamme on suuri tarve tulkita puheitamme ja vääntää niitä omituisiin asuihin, ja nämä tulkinnat ovat kyllä usein ristiriidassa keskenään. Eli mikä Li teidän Andersson. kanta? Ensinnäkin pitää todeta se, että tämä sote-uudistushan siis laskee kuntaveron korotuspaineita ihan selvästi. Eli tämä, mitä aikaisemmin viitattiin tässä, että se nostaisi niitä, niin ei pidä lainkaan paikkaansa. Sen takia tätä uudistusta tehdään. Ja myös toisin kuin viime hallituskaudella, jolloin Petteri Orpo oli tekemässä sote-uudistusta, niin tässä ei olla leikkaamassa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista, mitä te olitte tekemässä, 3 miljardia peräti, vaan tässä lähdetään siitä, että se raha, mikä tällä hetkellä käytetään sote-palveluiden tuottamiseen, se raha käytetään myöskin jatkossa, mutta valtio rahoittaa hyvinvointialueita. Ja integraation kautta saadaan mahdollisuuksia toteuttaa järkeviä inhimillisiä säästöjä, kun ihmiset pääsevät nykyistä nopeammin ja sujuvammin hoitoon. Anna-Maja Henriksson Paljon jatkaa. parempi malli kuin se, mitä Petteri oli itse tekemässä. Anna-Maja Henriksson. Joo, tässä on mielenkiintoista se, että kokoomushan oli edellisellä hallituskaudella myös tavallaan tämän maakuntaratkaisun, pohjaratkaisun kannalla. Kyllä. Nyt eivät ole enää sillä kannalla, koska tästä on tämä yksityinen puoli on vähän niin kuin heikommalla todellakin. tasolla tässä, mutta yksityinen puoli on kuitenkin vahvasti myös mukana tässä. Sitten Sari Essayah on sitä mieltä, että nyt meillä on liikaa alueita. Perustuslakivaliokuntahan on myös katsonut, että ei voi olla kuinka vähän alueita tahansa. Ei, ja siihen että se ei ole tarvitaan ottanut kantaa, myös vaan se ainoastaan siihen, että kansanvalta. rahat ja valta pitää olla samoissa rahat käsissä. ja valta, ja sen takia Siitähän tämä tässä lukumäärää se ei ole maakuntavero, ottanut jos missään vaiheessa hyvinvointialue niin katsoo itse, niin heille voisi antaa se mahdollisuus ottaa pieni maakuntavero. Sanoisin myös, että Ruotsissahan on 3 tasoa. Siellä on tämä taso pelannut jo pitkään. Nyt vielä lyhyet puheenvuorot, Harkimo ja sitten Mari. Niin tämä on uskomaton tämä keskustelu. Tässä on 2, jotka lupaa, että verot ei nouse, ja nyt tuli semmoinen, kun lupaa, että verot ei laske. Että verot laskee, niin mä haluan nähdä, miten tämä niinku todellisuudessa on. Eihän tämmöistä voi mennä lupaamaan. Miten sä voit luvata, että verot laskee? Kunnallisveron korotuspaine Kunnallisveron laskee. Niin, ja sä Vielä lupaat, että ei nouse. Vielä ja Sanna-Mari lupaa. lyhyesti, sitten me vaihdamme aihetta. Niin sä oot muuttanut sanaa Anteeksi, viimeisessä. täältä jaetaan puheenvuorot. Sanna-Mari, olkaa hyvä. Kyllä tämä oppositioyhtenäisyys ainakin on täällä koetuksella, kun Sari Essayah on sitä mieltä, että tähän käytetään 2 miljardia liian vähän rahaa, ja täällä Petteri Orpo on sitä mieltä, että ihan liikaa käytetään rahaa, eli ei ainakaan oppositiolla ole tässä asiassa yhteistä linjaa. Itse toivoisin, että me kuitenkin näkisimme tämän ison kuvan. Ja iso kuva on se, että Suomen väestö ikääntyy, meidän palvelutarpeemme kasvavat. Me tiedämme, että kunnat eivät pärjää tällä nykyisellä pohjalla näiden palvelutarpeiden kanssa. Sen vuoksi tätä uudistusta tehdään, että me voimme taata ihmisille oikea-aikaisen nopean hoitoon pääsyn niin, että ongelmat eivät kasaudu ja sitä kautta myös kustannukset kasvaa. Me pyrimme vastaamaan tähän isoon haasteeseen ja toivoisin kyllä oppositiolta myös rakentavaa otetta. Tämä on iso ratkaisu, iso kokonaisuus, ja sitä on nyt viety eteenpäin, ja perustuslakivaliokunta on näyttänyt tämä keskustelu menee eteenpäin. Siirrymme selkeämmin vielä sinne kunnan tontille. Keskustelemme koulujen tasa-arvosta. Nimittäin vaikka Suomessa koulujen erot koulujen välillä ovat maailman mittakaavassa pienet, niin suunta on kuitenkin huolestuttava. Nimittäin osaamiserot koululaisten ja koululuokkien välillä ovat kasvussa. Niin esimerkiksi täällä pääkaupunkiseudulla oppilaiden osaamisessa voi olla jopa 2 luokka-asteen ero, kun peruskoulu päättyy. Onko meillä mitään tasa-arvoista koululaitosta enää? Ohisalo. No kyllä me tiedetään tutkimuksista, että eroja on tullut entisestään. Suomalaisen hyvinvointivaltion onnistumisia on se, että jokaiselle on taattu laadukas koulutus. Ja nyt erityisesti vaikkapa pojat jää oppimisessa usein sellaiseen paikkoihin, että tarvitsisivat enemmän tukea. Ja tässä aivan keskeiseen rooliin nousee paitsi se erittäin tärkeä työ, mitä opettajat tekevät ja ovat vetäneet tämän koronavuoden aivan uskomattomalla tavalla. Ja haluan kiittää ihan jokaista tästä työstä. Samaan aikaan opettajat eivät voi tehdä kaikkea siellä koulussa. Pitää olla myös moniammatillista oppilashuollon muuta henkilöstöä, eli koulukuraattoreja, psykologeja, joita me ollaan nyt päätetty, että lisätään ja sitä erityistä tukea vahvistetaan, että ihan jokainen lapsi pysyy mukana ja erityisesti nyt koronan jälkeen, kun lähdetään nousemaan, rakentamaan yhteiskuntaa uudestaan, niin pitää ottaa huomioon se, että lapset ja nuoret on kärsinyt tästä kriisistä valtavan paljon. Siitä vierestä sarjassa. No, tänään olen viimeksi jutellut tuolla torilla juuri kesälomansa aloittaneiden opettajien kanssa, jotka ovat todella huolissaan siitä, että kun tämä oppivelvollisuusiän nostaminen nyt hallitukselta on tulossa ja kuitenkin siellä on lasten välillä erittäin paljon näitä oppimiseroja ja pitäisi saada kiinni
samalle tasolle suurin piirtein nämä oppilaat kuin mitä ennen tätä koronakriisiä, niin he ihmettelevät, että miksi kesken tämän kriisin hoidon hallitus on pykäämässä tällaisen uudistuksen, joka valtavasti vie voimavaroja. Tällä hetkellä tarvittaisiin erityistarpeisille lapsille tukea. Olisi tärkeää, että pystyttäisiin pienryhmäopetusta lisäämään. Niissä kouluissa, joissa inkluusiomalli on käytössä, niin siellä tarvittaisiin ehdottomasti kouluavustajia ja olisi pystyttävä huolehtimaan siitä, että kaikki erilaiset oppijat ja myöskin sitten ne, jotka ovat jääneet tässä korona-aikana jälkeen, että he pysyvät tässä opetuksessa perässä. Miten Li Andersson tätä segregaatiota, sikäli kun näette sen merkittäväksi ongelmaksi nyky-Suomessa, niin miten sitä torjutaan sitä, etteivät alueet ja niiden mukana koulut eriydy liikaa toisistaan ja oppilaat? Siis segregaatio tai alueellinen eriarvoistuminen on kasvava ongelma erityisesti isoissa kaupungeissa, mutta jos katsotaan koko Suomea, niin omasta mielestäni ainakin kaikkein huolestuttavin kehitys on se, että oppilaiden väliset erot ovat kasvaneet, ei koulujen väliset, vaan oppilaiden väliset. Ja kaikkein nopeimmiten on kasvanut oppilaiden perhetaustan vaikutus oppimistuloksiin. Ja tämä on iso haaste suomalaiselle hyvinvointivaltiolle, koska kyllä meidän lupaus on ollut se, että meidän yhteinen loistava, laadukas peruskoulu myös nostaa kaikkia lapsia ja tarjoaa tasa-arvoiset mahdollisuudet rakentaa omaa tulevaisuuttaan. Mitä sitten pitäisi tehdä? Erityisen tärkeää on panostaa varhaiskasvatuksen osallistumisasteen nostamiseksi. Me tiedetään, että jos on lapsia, joilla on joku riskitekijä omassa taustassaan, sanotaan, että on oppimisvaikeuksia tai vanhempien koulutusaste on matala, niin erityisesti he hyötyvät laadukkaasta varhaiskasvatuksesta. Kaupungeissa pitää soveltaa tasa-arvorahoitusta, eli tukea erityisesti sellaisia kouluja, jotka sijaitsee haasteellisilla alueilla, missä esimerkiksi työttömyys on korkeata tai koulutustaso on matalaa. Ja sen lisäksi myöskin huolehtia meidän oppimisen tuen järjestelmästä, niin kuin Sari Essayah tässä nosti esille, ja kuntapäättäjät ovat siinä aivan keskeisen tärkeässä roolissa. Pitää olla riittävästi erityisopetusta ja pienryhmäopetusta tarjolla. Niin puhutaan vielä tästä segregaatiosta eli alueiden eriytymisestä. Petteri Orpo kotikaupungissa, siis Turussa tilanne on Suomen isoistakin kaupungeista melkein niin kuin huolestuttavin, tai se on ainakin sen alueiden eriytyminen on kohtalaisen suurta jo. Niin miksi sille ei ole tehty enemmän? Onko tämä teistä edes ongelma? On ongelma. Siis kyllä meillä tämä alueiden eriytyminen on selkeästi ollut nähtävissä pitkään ja sen eteen on toki yritetty ja tehtykin paljon töitä. Ja tässä täytyy antaa sekä edelliselle että nykyiselle hallitukselle kiitosta. Nyt kannatti kuulla tämä tasa-arvoraha, jota suunnataan siihen, että koulujen välistä eroa pystytään kuromaan kiinni, että saadaan niille alueille, jossa on esimerkiksi paljon maahanmuuttajataustaisia lapsia, siellä tarvitaan ihan eri tavalla resursseja, niin tämä auttaa siihen. Ja tämä on niin kuin aito ongelma, johon pitää kaikkien ottaa vakavasti kiinni. Mutta toinen eriytymisen aihe, jonka halusin nostaa vielä esille, mikä on vähemmän ollut näissä keskusteluissa, on se, että meillä on ihan niin sanottujen hyvienkin koulujen välillä suuria eroja siitä, että millaista ainevalikoimaa niissä on tarjolla. Että toisissa todella monissa kouluissa Suomessa mennään, koska kuntien talouden tilanne on heikko, niin sillä, että esimerkiksi kielenopetuksessa ei ole paljon vaihtoehtoja tai muita valinnaisaineita, ja toisissa kouluissa se voi olla valtava määrä. Eli tässä tapahtuu monenlaista eriytymistä, ja tähän pitää ottaa kiinni. Siksi koulutus ja sivistys kunnissa on aivan keskeisessä roolissa, ja sen pitää olla Tässä mainittiin korkealla. tämä PD-raha tai tämä positiivisen diskriminaation rahoitus, jos ymmärsin oikein. Eli viitataan rahoitukseen, jota kohdistetaan niin kuin hankalammassa asemassa oleville alueille, jossa on matalampi työllisyysaste ja matalampi koulutustaso, mahdollisesti enemmän maahanmuuttajia kuin muilla alueilla. Jussi Halla-aho, innostutteko te nostamaan tämän rahoituksen määrää merkittävästikin? No, tässä tosiaan täytyy erottaa toisistaan alueellinen segregaatio koulujen välillä ja sitten toisaalta oppilaiden oppimistulosten eriytyminen koulujen sisällä. Puhutaan siitä alueellisesta nyt sitten. Jos kuitenkin aloitan tästä jälkimmäisestä, eli oppilaiden välisestä eriytymisestä, ja siihen varmasti vaikuttaa ne muutokset ja niin sanotut uudistukset, joita on tehty opetusmetodeissa ja opetusfilosofiassa, kun on väheksytty sellaista perinteistä pänttäämiseksi kutsuttua oppimista, vaikka vertailukohdat maailmalta osoittavat aika selkeästi, että oppimistulokset ovat näillä niin sanotuilla perinteisillä opetusmenetelmillä kaikkien parhaita. Mitä tulee alueelliseen segregaatioon, niin se todellinen ongelma, eli maahanmuutto ja nimenomaan kehitysmaista tuleva maahanmuutto, lakastaa matalalle mielellään kaupungeissa ja puhutaan oppilaiden sosioekonomisesta taustasta tai tällaisista tekijöistä. Toki ne ovat siellä, mutta ne korreloivat hyvin voimakkaasti myös sen alkuperämaan kanssa. No te kuvatte sen segregaation syytä teidän mielestänne, mutta mitä sille pitäisi tehdä? Jos maahanmuutto on ongelma, niin mitä te teette sille siellä
Helsingin alueella, jossa ongelma on olemassa? Tämähän johtaa vain yhteen suuntaan, ja se on Ruotsin suunta, jossa koulujärjestelmä on luhistunut Edelleen te kuvaatte sitä käytännössä. tilannetta, mutta mitä sille pitää tehdä teidän mielestä? Valitettavasti ongelma täytyy määritellä ennen kuin siihen voidaan löytää ratkaisuja. Koulujen eriytyminen kulkee käsikädessä maahanmuuton lisääntymisen kanssa, joten ainoa keino pysäyttää tämä segregaatiokehitys on torjua sellaista maahanmuuttoa, joka aiheuttaa segregaatiota. Tiedän, että tämä ei ole kuntien käsissä suoranaisesti suurelta osin, mutta kunnat ovat toisaalta, siis suuret kaupungit ovat Suomessa tämän kehityksen kaikkein suurimpia häviäjiä, ja ne ovat valtion keskeisiä keskustelukumppaneita tässä asiassa. Mutta miten Jussi perustelee sen, että tutkimusten mukaan nimenomaan tämä tasa-arvoraha on nostanut kantasuomalaisia poikia, erityisesti? No annetaan Maria Ohisalo esittää tämä kysymys. Me pyydämme lyhyttä vastausta tähän. Sitten on Sanna Marinin vuoro. Niin haluan todeta, että vaikka Suomessa ei ole juuri muuta tehtykään kuin kotoutettu maahanmuuttajia viimeiset 20-30 vuotta, niin Suomi on silti esimerkiksi oppimistulosten, työllistymisen mittareilla yksi OECD-maiden surkeimmista epäonnistujista. No niin, tämä tuli selväksi. Sanna Marin. No ensinnäkin pitää todeta se, että SDP:lle ihan jokainen lapsi ja jokainen perhe ja jokainen ihminen on arvokas. Koulutuspolitiikan saralla me tarvitaan pitkäjänteisyyttä. Kun me katsotaan aikaa ennen tätä hallituskautta, niin aika pitkään koulutuksesta on leikattu. Tämä hallitus on kääntänyt suunnan. Me olemme panostaneet aivan sieltä varhaiskasvatuksesta korkea-asteelle asti koulutuksen rahoitukseen, palauttaneet subjektiivisen päivähoito-oikeuden, pienentäneet ryhmäkokoja, vahvistaneet perusopetuksen toisen asteen rahoitusta ja sitä kautta huolehdimme siitä, että lapset ja nuoret pärjäävät. Onko tämä homma jotenkin nyt hoidettu Tämä sitten? resurssikysymys on tosi tärkeä. Se vaatii pitkäjänteisyyttä, koska kun kyse on lapsista ja nuorista, niin he tarvitsevat tukea koko sen koulupolkunsa ajalta. Mutta kun mennään tähän segregaatioon, eriytymiseen, niin tämä on todellinen ongelma. Ja tämä vaatii ratkaisuja. Ja niitä ratkaisuja pitää lähteä hakemaan kahta kautta. Ensinnäkin siitä, mitä valtio voi tehdä, ja siellä puolella itse asiassa yleinen sosiaalipolitiikka. Se, että perheet pärjäävät, perheillä on toimeentuloa, niin sillä on iso merkitys myös segregaation ehkäisyssä. Ja toinen on tietenkin se, millä tavalla tasataan koulujen välisiä eroja. Ja kyllä, esimerkiksi tällainen erityisraha niille kouluille, jossa tarvitaan enemmän tukea, niin se on ollut järkevää. Sillä voidaan tukea oppilaita, lapsia, heidän pärjäämistänsä. Kaikki tämä on tärkeää. Kiitos. Anna-Maija Henriksson. Joo, Suomen menestyshän pohjautuu siihen, että meillä on yhdenvertainen koulu ja olemme onnistuneet tässä. Kun katsotaan taaksepäin, miten tätä hienoa maata on rakennettu, niin ensin meillä oli kansakoulu, sitten 70-luvun alussa meille tuli peruskoulu. Silloin kun sitä vastustettiin, niin ihan samalla tavalla kuin tässä nyt vastustetaan tätä oppimisiän tai oppimispolun pitenemistä. Ja se on kuitenkin niin, että meidän on panostettava lapsiin riippumatta siitä, että mikä on sen lapsen tausta, mistä hän tulee. Kaikki lapset ovat yhtä arvokkaita. RKP:lle se on arvokysymys. Tehdään sitten kunnissa sellaista politiikkaa, että segregaatiota saadaan pysähdettyä. No millaista politiikkaa? No sillä tavalla, että kuntasuunnittelussa otetaan huomioon se, miten rakennetaan. Otetaan huomioon se, että ihmisiä voi asua eri sosioekonomisista luokista samassa korttelissa. Otetaan huomioon myös se, että tietyt lapset tarvitsevat enemmän tukea, ja juuri siihenhän tämä hallitus on panostanut valtavan paljon, myös enemmän kuin edellinen hallitus. Sitten varhaiskasvatus ja varhaiskasvatukseen panostaminen, sekin on tässä ydinkysymys. Nekin vielä. Liike Nyt, mitä sanotte tästä segregaatioasiasta? Puhutaan sitten, mitä koulun sisällä voidaan tehdä. Ensinnäkin se juttu, että varmaan tarvitaan lisää resursseja, mutta mitä niiden opettajien kanssa puhutaan, niin niille on aikaa tehdä opetussuunnitelmia. Niille on aikaa tehdä sitä oikeaa työtä, mikä heillä on. Kuka sen ajan on vienyt? No heillä on niin paljon kaiken maailman muuta paperityötä ja muuta. Niin he sanoo mulle, en mä kysynyt mitä se muu työ on. Mutta he keskittyy siihen olennaiseen opettamiseen. Ja sitten he valittaa sitä, että luokkakoot on liian isot ja he ei pysty keskittyä niihin oppilaisiin. Vielä Annika Saarikolle. Niin, me puhutaan lapsista tässä, jotka on Suomen tulevaisuuden kannalta ehkä tärkein asia. Mä tavoittelen sellaista Suomea, missä on vain hyviä kouluja. Semmoisia, joista me vanhemmat voidaan ajatella, että sinne on hyvä lapsensa laittaa ja opettaja hyvä tehdä töitä. Ja mä haluan sanoa tähän. Mutta miten keskusta tekee sen? Esimerkiksi on hyvä katsoa koko elämänpiiriä. Koulun tasa-arvoraha on aivan oikea toimi,
Mutta me tiedetään myös, että Suomi voi hyvin, kun kodeissa voidaan hyvin. Tällä on todella paljon merkitystä, miten me tuetaan vanhemmuutta. Ajatellaan vaikka erityislasten perheitä. Eli me ei voida puhua koulusta elämän erillisenä saarekkeena. Se on lapsen elämänpiirissä tärkeä aihe, tärkeä arjen osa, mutta myös kotitausta ja perheiden jaksaminen vaikuttaa siihen, miten lapset pärjäävät koulussa ja miten vaikkapa ne oppimisvaikeudet tulevat ilmi. Me ei voida puhua koulusta ilman kotia. Ja mä en myöskään halua, että me viestitetään aikuisina yhdellekään lapselle tässä maassa, että kotitausta vaikuttaa niin, että me voisimme sanoa hänelle tai ihonväri, että sä et ole tervetullut. Mä en halua sellaista Suomea. Tämä selvä. Opettajien ammattijärjestö OAJ teki viime viikolla kantelun eduskunnan oikeusasiamiehelle erityisopetuksesta. Tuo järjestön mukaan Suomessa on tuhansia lapsia, jotka eivät saa heille kuuluvaa erityisopetusta. Syynä muun muassa epäselvä ohjeistus. Tästä kärsivät sitten paitsi nämä erityislapset itse myös heidän luokkatoverinsa. Onko tämä totta? Onko tilanne näin vaikea? Li Andersson. No kyllä mä sanoisin, että yksi kohta, mikä meidän selvästi on korjattava suomalaisessa koulutusjärjestelmässä, on meidän oppimisen tuen järjestelmä. Ja hallitus on myöskin ryhtynyt toimiin. Eli meillä on iso asiantuntijaselvitystyö käynnissä tämän hallituskauden aikana, jossa me tarkastellaan nimenomaan lainsäädäntöä. Eli pitääkö lainsäädäntöä tiukentaa, jotta me voidaan ohjata kuntia nykyistä tiukemmin, mitä tulee oppimisen tuen järjestelmään. Ja sen lisäksi me tarvitaan myöskin sellaisia kuntapäättäjiä, jotka ovat sitoutuneita koulutuksen resursseihin. Se, mitä Suomessa on tapahtunut, kun ollaan lähdetty tätä sinänsä siis erittäin kannatettavaa ja tärkeää inkluusioperiaatetta toteuttamaan, on se, että koulutusleikkauksia on tehty samanaikaisesti. Ja totta kai se silloin lisää opettajien kuormitusta, se kasvattaa opetusryhmien kokoa ja se tarkoittaa silloin sitä, että oppilaat eivät saa sitä tukea ja sitä laadukasta opetusta, mihin he on oikeutettuja. Ja tässä on monta puoluetta edustettuna tässä, jotka kuntatasolla ovat olleet tekemässä ratkaisuja jopa nyt koronan aikana, jolla on leikattu opetuksen resursseista. No niin. Petteri Orpo, kritiikki ehkä kohdistui muun muassa teihin, mutta kyllä, mitä te ajattelette erityisoppilaiden tarpeista, joita ei tällä hetkellä tyydytetä? Se, mitä me haluttaisiin tehdä, on se, että koulussa keskityttäisiin nimenomaan perusopetuksen vahvistamiseen. Ja siinä vielä erityinen paino ensi varhaisiin vuosiin, että siellä voitaisiin auttaa mahdollisimman monta pientä koulunkäynnin aloittajaa 2-vuotisella, puolipäiväisellä, maksuttomalla varhaiskasvatuksella, koska siinä päästäisiin tutkimustenkin mukaan kaikkein tehokkaimmin kiinni jo niihin, joilla on vaikeuksia koulunkäynnissä. Toinen on se, että jos resurssit panostetaan perusopetukseen, jotta siellä on riittävästi opettajia, jotta siellä on riittävästi kuraattoreja ja koulupsykologeja, niin silloin ei pidä tehdä sellaisia ratkaisuja kuin hallitus teki. Eli jatkaa oppivelvollisuutta, käyttää rahat siellä loppupäässä, kun ne ongelmat tulee ja ne on ratkottavissa siinä alkupäässä. Eli rahat ja resurssit varhaisiin vuosiin ja siihen varsinaiseen perusopetukseen. Ja tavoitteena pitää olla se, että Suomi on PISA-tutkimusten kärjessä jatkossa. Pitääkö paikkansa Sanna Marin? Anteeksi Li Andersson, Sanna Marin. Tämä ei pidä paikkaansa. Kun me katsotaan, mitä tehtiin kokoomuslaisen opetusministerin johdolla, niin silloin leikattiin sieltä varhaisista vuosista. Poistettiin subjektiivinen päivähoito-oikeus, kokopäiväinen subjektiivinen päivähoito-oikeus kaikilta lapsilta. Leikattiin koulutuksesta ennätyksellisen paljon. Nyt tämä hallitus tekee toisenlaista politiikkaa ja toisenlaisia arvovalintoja. Me olemme palauttaneet kokopäiväisen varhaiskasvatusoikeuden kaikille lapsille riippumatta vanhempien työllisyystilanteesta. Me olemme panostaneet siihen, että ryhmäkokoja on pienennetty. Me olemme vahvistaneet perusopetuksen rahoitusta ja myös siitä eteenpäin koulutuksen rahoitusta. Ja olen hyvin eri mieltä tästä kritiikistä, mitä tulee tähän oppivelvollisuuden laajentamiseen. Kun me katsomme nykyisiä työmarkkinoita, saati tulevaisuuden työmarkkinoita, niin ei meidän nuoremme pärjää pelkällä peruskoulupohjalla. He tarvitsevat vähintään toisen asteen koulutuksen. Ja mielestäni on myös arvokasta se, että tulevaisuudessa joka ikinen lapsi ja nuori saa maksuttoman toisen asteen koulutuksen. Tämä on arvovalinta. Se voi olla myös niin, että yksinhuoltajaäidille niin tämä pidennetty oppivelvollisuus on se pelastus, että hänen lapsensa, hänellä voi olla montakin lasta, pystyvät käymään sen lukion tai sen ammattikoulun. Mielestäni tämäkin on arvokysymys ja niin kuin tässä todettiin jo, niin silloin kun peruskoulu otettiin käyttöön, niin silloin sitä vastustettiin. Vastustaako joku tänä päivänä peruskoulua? Ei vastusta. Sama asia pätee tähän oppivelvollisuuden pidentämiseen. Sitten muistuttaisin myös siitä, että pitää huolehtia siitä, että kuunnellaan opettajia. Ja mitä tulee tähän inkluusioperiaatteeseen, niin pitää myös ymmärtää se, että periaate voi olla hyvä ja on varmasti sopiva joissakin kouluissa.
mutta pitää myös ymmärtää se, että saattaa olla, niin kuin tässä todettiin, että tähän tarvitaan vielä uudistuksia ja erityisluokkia. Otetaan yksi ihan täsmäkysymys opettajien palkoista. Ketkä kaikki olisitte valmiita nostamaan opettajien palkkoja? Jos se vaan yksi meistä Jos puhutaan Li Andersson, Varhaiskasvatuksen osalta Jos puhutaan varhaiskasvatuksen opettajien palkoista, niin kyllä. Meillä on iso työvoimapula varhaiskasvatuksessa ja meillä on myöskin iso tarve saada lisättyä alan vetovoimaa, jotta meillä on koulutettuja ammattilaisia, jotka haluavat työskennellä varhaiskasvatuksessa myöskin jatkossa. Mä haluan myöskin, siis on pakko todeta se, että tämä hallitus on poikkeuksellisen paljon panostanut nimenomaan varhaiskasvatukseen ja varhaisiin vuosiin. Kaikkien näiden Sannan tässä luettelemien uudistusten lisäksi me olemme jopa toteuttaneet 2-vuotisen esiopetuksen kokeilun, mihin oletan Petterin viitanneen, eikä 2-vuotiseen varhaiskasvatukseen. Sekin tehdään nyt tämän hallituksen toimesta tämän hallituskauden Kiitos aikana. Li Andersson. Pidetään vähän lyhyempinä nämä puheenvuorot, että päästään aiheessa eteenpäin. Oliko niin, että Harri Harkimo halusi vielä pointata, että ei halua nostaa varhaiskasvatuksen Mä siitä puhunut, että mä en halua, mutta tämä on ihmeellistä, että silloin kun puhuttiin sairaanhoitajista, niin niitä ei pystytty nostaa, koska ei me olla ne osapuolet. No nyt me yhtäkkiä ollaan ne osapuolet ja nostetaan kädet pystyyn ja halutaan nostaa niitä palkkoja. Mutta sen mä olisin sanonut tästä varhaiskasvatuksesta, että tästä 2 vuoden lisästä, että tässä kävi vähän huono tuuri, kun tuli tämä korona. Että mä kannatan kyllä sitä oppivelvollisuuden pidentämistä, mutta sitä ei olisi nyt tarvinnut tehdä ja sen olisi voinut tehdä vähän pidemmällä aikavälillä, koska nyt se tulee kaikista huonoimpaa saumaa, kun me ollaan koronan varjossa ja meillä on muutenkin ongelmia siellä, niin sitä voisi voinut viivyttää 2 vuotta. Kiitos. Nyt me käymme tuolla chatin puolella tässä vaiheessa. Chatti on auki niin kuin alussa mainostettiin ja toimittajamme Matti Riitakorpi tuon chatin sisältöä seuraa. Kerropa Matti, miltä keskustelu näyttää juuri nyt? Kiitos paljon Jyrki. Katsojat voi tosiaan käydä tätä ohjelmaa katsellessaan keskustelua siitä osoitteessa chat.yle.fi. Ja tässä vaiheessa tämä keskustelu on käynyt todella reippaana, aivan kuin se teidänkin keskustelu siellä studiossa. Jos erästä katsojaa siteeraan, niin tämä on parempaa viihdettä kuin Tosi-TV-sarjat, eli onnea siitä teille. Toki niin sanottu päälle huutaminen, niin se on ottanut useampaakin viestiä täällä päähän. Eräs toivookin, että hoitakaa nyt keskustelu edes sivistyneesti. Kaiken kaikkiaan tämä chatin tunnelma, niin tämä on tässä vaiheessa, mä sanoisin, että tämä on hyvällä tavalla intensiivinen. Ja varsinkin aluksi täällä on kiinnitetty paljon huomiota siihen, että niihin kysymyksiin vastattaisiin suoraan ja nimenomaan siihen kuntapolitiikkaan liittyen. Paljon täällä puhututtaa nimenomaan oikeastaan jälleen kaikki tällaiset verotukseen liittyvät kysymykset. No kerropa, onko siellä joku kysymys nostettavissa tänne puheenjohtajien lyhyen käsittelyyn myös? Toki täällä on noussut esiin myös kysymyksiä puheenjohtajille. Jos yksi poimitaan tähän väliin, niin se liittyy kuntien väestön tulevaisuuteen. Äsken siellä puhuttiin näistä koulutiellä olevista kuntalaisista, mutta mitä sitten tehdään konkreettisesti sen jälkeen, kun koulut ja opinnot on käyty loppuun? Täällä kansalainen nimimerkillä Emotion98 kysyy teiltä kaikilta seuraavaa. Kuinka nuoriso saadaan muuttamaan takaisin synnyin kaupunkiin? Kiitos Matti. No niin, otetaan tämä käsittelyyn. Sieltä Jussi Halla-aho saa aloittaa. Niin, kun pohditaan ylipäätään alueiden elinvoimaa ja miten saadaan ihmiset joko pysymään muuallakin kuin suurissa kaupungeissa tai muuttamaan niihin, niin siinä on kaksi edellytystä, joiden pitää täyttyä. Ensinnäkin pitää olla töitä. Jos ei ole töitä, niin ei ole mitään, mikä pitää ihmisiä siellä. Sitten toisaalta tarvitaan toimivia peruspalveluja, ennen kaikkea koulutus, siis koulupalveluja ja terveyspalveluja. Toivon, että tämä teknologinen kehitys mahdollistaisi sen, että yhä useammalla sellaisella, joka oikeasti haluaa asua väljemmin suurten kaupunkien ulkopuolella, olisi mahdollisuus tehdä töitä myös muualta kuin sieltä toimistolta. Vetoan lyhyempien puheenvuorojen puolesta. Petteri Orpo. Joo, kiitos. Nyt ollaan aivan ytimessä siitä, että millä kunnat pysyvät elinvoimaisina ja millä sinne tulee, siellä on lapsiperheitä ja elämään. Siellä täytyy olla työpaikkoja. Siellä pitää olla yksityisiä yrityksiä ja yrittäjiä, jotka investoi sinne, palkkaa ihmisiä. No miten kokoomus saa näitä sinne? Nyt niitä konkreettisia. Saadaan hyvällä kunnan tekemällä elinkeinopolitiikalla plus sillä, että valtion tasolla hallitus tekee sellaisia ratkaisuja, joka saa tähän maahan syntymään yrityksiä ja intoa yrittämiseen. Selvä. Tämä on hyvin yksinkertainen resepti. Silloin kun on töitä ja yrityksiä, niin silloin syntyy jaettavaa siellä kunnassa ja voidaan pitää palveluista huolta. Kiitos. Sitten Annika Saarikko.
Emotion 98, 2 konkreettista koota. Paljon muitakin vastauksia tässä tuli ihan hyviä. Ensinnäkin korkeakoulutus. Tämän hallituksen ansioiksi voi lukea sen, että meillä on 10 000 uutta korkeakoulupaikkaa, joka ikisen Suomen korkeakouluun, yliopisto- ja ammattikorkeakouluun jaettuna. Se on osa alueiden elinvoimaa. Ja se toinen K on kaksoiskuntalaisuus. Keskusta tavoittelee sitä, että tulevaisuudessa voisi jakaa arkeaan, sitä kautta myös käyttää palveluita luontevammin 2 paikkakunnalla. Ja miksi näin? Siksi, että me uskomme, että etätyö osana työelämää on tullut jäädäkseen. Vielä Sanna Marin ja tästä Liike Nyt. Tähän kaikki kommentoida. Katsotaan nyt. Tähän todella tärkeään kysymykseen. Kyllä, yrityksiä, työpaikkoja. Se on yksi kokonaisuus ja hallitus on tehnyt politiikkaa, jolla on tuettu sitä, että Suomeen syntynyt ennätysmäärä investointeja, eli juuri niitä työpaikkoja, mistä täällä on paljon puhuttu. Mutta kyllä se toinen puoli on kunnalliset palvelut. Kun nuoret pohtivat sitä, että mihin he muuttavat, haluavatko muuttaa takaisin kenties kotiseuduilleen, kun ensin on käyty opiskelemassa muualla, niin kyllä siihen vaikuttaa esimerkiksi ne varhaiskasvatuspalvelut, koulupalvelut, se kunnan palveluverkko, koska nämä ovat niitä arjen tukena olevia asioita, joita esimerkiksi nuoret lapsiperheet miettivät. Kiitos sitten Liike Nyt. No, mua huvitti viime keskustelussa, kun Petteri sanoi, että he on ainoa puolue, kun haluaa kasvattaa kakkua ja ennen kuin sitä jaetaan. Mä en ymmärrä, miten ne olisi voinut omiin näin hienon asian. Se on mullekin kyllä tärkeä asia. Varmaan monelle muulle täällä, että ei se kyllä sun Yritetään pysyä tämän oma juttu katsojan kysymyksessä ja siihen vastaamisessa. Jos vois kaikki No, kommentoida. täällä vihreät sitten, Sari Essayah. Kiitos. Erittäin tärkeä asia, mikä vielä uupuu tästä keskustelusta, on se, että mihin ne nuoret muuttaa siellä kunnassa. Ja kohtuuhintainen asuminen on aivan keskeinen. Pitää olla opiskelija-asuntoja, pitää olla erilaista tuettua asumista, pitää olla erilaisia asumisen muotoja myös samoilla alueilla. Ja panin eilen merkille Hesarin tentissä, että hienoa, että Liike Nyt on myös sitä mieltä, että samoilla alueilla pitää olla duunarien ja toimitusjohtajien lapset samoissa kouluissa ja hiekkalaatikolla. Ja tällaista yhdenvertaisuutta meidän pitää edistää. Ja totta kai myös se elinvoima rakentuu siitä, että millaista se elämä siellä kunnassa on. Tapahtuuko siellä? Onko siellä työpaikkoja, yrityksiä, tapahtumia, kulttuuria? Nuoret haluaa tulla paikkoihin, joissa on elämää ja muita ihmisiä. Nyt vedetään tosi lavealla pensselillä. Toivotaan lyhyempiä kommentteja. Sari Essayah. Se on kaikkea sitä. Ensinnäkin nämä koulutuspalvelut, ne on juuri niitä elinvoimapalveluita, joilla estetään, että ne nuoret eivät välttämättä edes lähde kovin kauaksi kouluttautumaan sieltä kotiseudulta, jolloin on paljon helpompi palata myös sille omalle alueelle. Ja yritykset tarvitsevat sitä osaavaa työvoimaa, jota nämä lähellä olevat koulutuspalvelut heille tuottavat. Ja sen lisäksi sitten tarvitaan näitä monia kunnallisia palveluita, mitä täällä useampi kollega on luetellut. Ja uskon, että siinä vaiheessa, kun perheen perustaminen tulee ajankohtaisiksi, niin voidaan myöskin hyvällä perhepolitiikalla, erilaisilla esimerkiksi kotihoidon kuntalisillä ja vastaavilla kertoa, että olette tervetulleita tähän kuntaan. Vielä viimeisenä lyhyesti, Li Andersson. Joo, hyvin lyhyesti ja konkreettisesti. Siis ammatillinen koulutus ei ole mainittu vielä suoraan ja silloin ihan valtavan iso merkitys siis sekä nuorten tulevaisuuden ja kouluttautumismahdollisuuksien näkökulmasta, mutta myöskin paikallisen elinkeinoelämän. Kyllä. Valtavan suuri aluepoliittinen merkitys ja siihen hallitus on myös panostanut merkittävästi lisäresursseja tämän hallituskauden aikana. Vielä Anna-Mari Henriksson saa puhua Kaiken tästä. tämän lisäksi niin tarvitaan siinä kunnassa se positiivinen tekemisen meininki ja tarvitaan niitä kulttuuritapahtumia ja urheilutapahtumia. Ja sitten tarvitaan ne hyvät liikenneyhteydet, että sieltä pääsee helposti käymään muualla Suomessa pääkaupunkiseudulla ja takaisin. Ja se on tärkeää. Lisää raiteita. Nyt me puhumme seuraavasta asiasta. Me puhumme koululaisten ja nuorten mielenterveydestä itse asiassa. Ja kuulemme tässä lyhyen pätkän koulupsykologi Eki Anderssonin mietteitä. Hän kuvaa tyypillistä kohtaamistaan oppilaan kanssa. Tämä mielikuva siitä, että koulupsykologin tyypillinen asiakas olisi hieman ahdistunut, stressaantunut nuori on nykyään aika väärä, koska todellisuudessa monet koulupsykologin asiakkaat ovat todella voimakkaasti oireilevia. Siinä kohdassa, kun oppilaat tulevat koulupsykologille, oireilu on jo niin vakavaa, että puhutaan jo tämmöistä erikoissairaanhoitoa vaativasta oireilusta. Mutta jos näitä oppilaita ei kuitenkaan pysty ohjaamaan eteenpäinkään, niin he jäävät kuitenkin tälle perustasolle hoidettaviksi. Lopputulos on sen jälkeen se, että koulupsykologilla menee aika sitten näiden vakavasti oireilevien nuorten kanssa ja siihen ennaltaehkäisevään ja aikaiseen puuttumiseen ei välttämättä jää aikaa. Niin, siinä kuultiin koulupsykologin hätähuuto. Nuorten mielenterveysongelmat ovat olleet jo vuosia kasvussa.
nuorista jopa joka 4. kärsii jossain vaiheessa jostain mielenterveyden häiriöstä. Niin miten hoitaisitte mielenterveyspalvelut nuorille juuri oikea-aikaisesti? Aloitetaan tästä. Maria Ohisalo. No ensinnäkin otan esimerkkejä Helsingistä, joka on tehnyt tosi paljon töitä tämän erittäin vakavan kysymyksen eteen. Helsinki on päättänyt käynnistää terapiatakuun valmistelun, eli mahdollisimman pian hoidon tarpeen arviointi ja siitä hoitopolun rakentaminen. Helsinki näyttää hyvää esimerkkiä koko muulle maalle. Lyhyt psykoterapiajaksoja tuetaan esimerkiksi palvelusetelien käytön kautta. Ja sen lisäksi me on otettu käyttöön tällaisia uusia matalan kynnyksen mielenterveyspalvelupisteitä, joihin voi mennä ilman ajanvarausta. Ja tämä matala kynnys on nimenomaan näissä palveluissa se yksi kaikista tärkein. Matalan kynnyksen palveluita sitten Sanna Marin. No kyllä se on juuri näin. Hoitotakuu on se väline, millä me takaamme sen, että myös mielenterveyspalveluihin pääsee ajoissa. Ongelma on tällä hetkellä se, että ollaan liian kauan jonossa, ei päästä palveluiden piiriin. Itse olen huomenna menossa Tampereelle tutustumaan nuorisopsykiatrian toimintaan ja kuulen niitä viestejä sieltä. Ja viime viikolla taisi olla Helsingissä, vai oliko sitä edellisellä viikolla, jossa myös keskusteltiin tematiikasta. Eli kyllä, hoitoon pitää päästä ajoissa. Mutta toinen iso teema, jonka haluan nostaa esiin, on koulukiusaaminen ja väkivalta. Mutta Siellä nyt puhutaan näistä sellaisia asioita myös, ja meidän pitää yhdessä puuttua siihen, että ongelmia ei synny. Näihin tilanteisiin puututaan ajoissa, jotta voidaan varmistaa se, että jokainen lapsi ja nuori voi hyvin, voi elää turvallista elämää koulussa vapaa-ajalla. No Petteri Orpo, miten mielenterveyspalvelua? Se ajatus siitä, että joka 4. nuori kärsii tällä hetkellä mielenterveyden ongelmista, niin se on oikeasti sellainen, että siihen pitää jokaisen pysähtyä sen äärelle ja siihen pitää tarttua heti. Ja minusta on uskomatonta, valitettavasti joudun tämän sanomaan tässä, että vihreät kertoo, miten tämä on Helsingissä hoidettu ja pääministeri kertoo, miten hoitotakuulla tämä hoidetaan. Eduskunnassa on ollut 2 vuotta kansalaisaloite terapiatakuusta 35-40 miljoonalla. Pystyttäisiin toteuttamaan terapiatakuu, tukemaan kuntia, kaikkia Suomen kuntia, että pystyttäisiin tämä lapsille ja nuorille ainakin takaamaan. Ja hallitus ei ole kaikessa tässä miljardijaossa pystynyt tätä hoitamaan. Kiitos. Anna Henriksson, missä se terapiatakuu viipyy? No terapiatakuu, sen pitäisi tietysti tulla nyt, kun lähdetään myös siihen, että hoitoon pitäisi päästä 7 päivän aikana ja tämä on työn alla. Ne matalan kynnyksen palvelut ovat äärimmäisen tärkeitä ja nuorelle henkilölle, nuorelle ja lapselle, niin jokainen päivä, kun kärsii jostain, voi olla, että on surua, voi olla, että on tapahtunut perheessä jotain, voi olla, että on rakkausongelmia, voi olla, että se on jotain, joka niin kuin tekee sen, että voi huonosti. Jokainen päivä on arvokas ja sen takia pitäisi siellä koulussa olla niitä henkilöitä, aikuisia riittävästi. Ja saattaa olla myös niin, että ei tarvitsisi olla se ensimmäinen pääsy sinne kuraattorin luo, vaan siinä pitäisi olla henkilö, jonka kanssa saa puhua. Tähän voidaan mennä ja monessakin kunnassa on tehty näin, muun muassa Mustasaaressa. Tässä tuli ihan suora kritiikki. Annika Saarikko, miksei tätä olla aktiivisemmin esimerkiksi tätä terapiatakuuta edistetty hallituksessa? No mun mielestä täällä on ollut viisaita puheenvuoroja. Jos yritetään tästä todella vaikeasta asiasta, myös kansantalouden kannalta todella järkyttävästä asiasta. No miksi ei ole tehty enemmän? Puhua, niin mietitään mikä on hyvää. Meillä on keskuudessamme nyt sukupolvi, joka puhuu avoimesti ääneen mielenterveysongelmista, joka on Suomessa pitkään ollut aihe, josta ei ole haluttu puhua ääneen. Meillä on sukupolvi, joka haluaa käsitellä näitä ongelmia avoimesti ja se tietää hyvää. Mä tartun tähän, mihin Anna-Maja Henriksson lopetti. Mä uskon, että me saadaan paljon aikaiseksi sillä, että me vahvistetaan perustason palveluita. Mitä se tarkoittaa? Esimerkiksi sitä, että kouluterveydenhoitajien osaamista mielenterveyden peruspalveluissa vahvistetaan entisestään. Kysymys on turvallisista aikuisista sen lapsen ja nuoren elämässä, ammattilaisista ja palaan tässäkin myös kotien tilanteeseen. Kun perheessä voidaan hyvin, silloin on myös voimavaroja tukea lasta ja nuorta. Tätä ei voida käsitellä yhtenä yksittäisenä asiana, mutta yksittäisenä vastauksena peruspalvelujen vahvistaminen esimerkiksi kouluterveydenhuollossa. Jussi Halla-aho, perussuomalaiset. Aivan kaikki meistä ovat varmasti samaa mieltä siitä, että etenkin nuorille pitää taata riittävät mielenterveyspalvelut, mutta tämän asian tärkeyden toteaminen ei ole vielä teko. Se ei tuo sitä tavoitetta yhtään lähemmäksi ja silloin tullaan siihen kysymykseen, että minkälaisia asioita tämä yhteiskunta priorisoi, kun se jakaa ja osoittaa hyvin rajallisia resurssejaan. Tässä on myös minun mielestäni huutava ristiriita, että meillä on yhtäältä historiallisen pienet nuoret ikäluokat ja toisaalta me olemme kuulemma ennätyksellisen vauras maa tällä hetkellä, ainakin silloin kun rahaa lapioidaan johonkin toissijaisiin kohteisiin, että
Miten näin vauraalla maalla ei ole varaa pitää huolta näin pienistä nuorista ikäluokista? No olisitteko te valmiita säätämään terapiatakuusta vaikka heti? Tai jostain vastaavasta? Kyllä, mutta terapiatakuu yksinään ei riitä, eikä mikään muukaan paperille kirjattu velvoite, jos sen toteuttamiseen ei osoiteta riittävästi rahaa. Li Andersson, yksi näkökohta on psykologien riittävyys. Heitä on liian vähän suhteessa hoidon tarvitsijoihin. Mitä kunta voi sille asialle tehdä? No kun tässä on sanottu, että mitään ei ole tehty, niin sekään ei pidä paikkaansa. Siis hallitus on vahvistanut oppilas- ja opiskelijahuollon palveluita, eli nimenomaan tullaan säätämään sitovista mitoituksista, joka lisää koulupsykologien ja kuraattorien määrää. Ja mä pidän kyllä sitä äärimmäisen tärkeänä, koska ne on kuitenkin ne ensimmäiset ihmiset. Ne on läsnä siellä nuorten arkiympäristössä kouluissa ja niiden puoleen myöskin käännytään yleensä kaikkein ensimmäisenä. Mutta riittääkö tämmöinen mitoitus, jos sinne ei saada niitä koulupsykologeja? Hallitus on myöskin itse asiassa lisännyt nimenomaan tätä koulupsykologien koulutusvastuuta. Tässä aikaisemmin Annika viittasi siihen, minkälaista korkeakoulupolitiikkaa tällä hallituskaudella on tehty. Ja Oulun yliopisto on saanut oikeuden kouluttaa psykologeja lisää, mikä toivon mukaan vähän auttaa tähän työvoimapulaan. Toinen asia, mikä me olemme tekemässä, on tämä koulupsykologien ja kuraattoreiden siirto hyvinvointialueille, mitä me toivomme, että myöskin helpottaisi tätä rekrytointitilannetta, varsinkin pienimmissä kunnissa, missä tällä hetkellä on vaikeaa saada päteviä henkilöitä näihin tehtäviin. Toivon mukaan sekin auttaa itse asiassa tähän, mikä tässä insertissä sanottiin, että mihin ohjataan eteenpäin. Niin me tarvitaan myöskin toimivampi palvelupolku sen oppilas- ja opiskelijahuollon jälkeen. Eli sitten kun psykologit ja kuraattorit ovat tehneet sen, mitä he pystyvät, niin tarvitaan saumatonta yhteistyötä näiden ammattilaisten välillä, jotka huolehtii meidän nuorten hyvinvoinnista. Sitten Sari Essayah ja Harri Tässä Harkimo. juurikin on nyt piilee se mahdollinen seuraava riski, eli kun puhut saumattomasta yhteistyöstä, niin nyt kun ollaan siirtämässä tätä oppilashuollon henkilöstöä sinne hyvinvointialueiden alle, niin kuinka me voimme varmistaa sen, että ei tapahdu sitä niin tyypillistä hallinnon siiloutumista ja sitä, että tieto ei siirry jälleen sieltä opetuspuolelta niin sitten sinne koulupsykologeille tai koulukuraattoreille tai sinne kouluterveydenhuoltoon. Olen samaa mieltä siitä, että me tarvitsemme niitä matalan kynnyksen palveluita erityisesti ja siihen kannattaa satsata. Ja on ihan oikein, että ollaan lisäämässä myöskin koulupsykologien koulutusta, koska meillä yksinkertaisesti tällä hetkellä ei ole tarpeeksi henkilökuntaa. Mutta tämä siiloutuminen on se seuraava iso haaste. Ja tällä hetkellä jo meillä on monesti niin, että lapsi tai nuori ei saa sen tähden oikea-aikaista apua, koska ne tiedot ovat jääneet jonnekin sinne sosiaalitoimen, koulutoimen, välimaastoon ja lapsi ja nuori joutuu sen kärsijän paikalle. Selkeyttä tarvittaisiin. Mitä sanoo Liike Nytin Harri Harkimo? No me kaikki ollaan varmaan yksimielisiä siitä, että tarvitaan koulupsykologeja ja tarvitaan terapiatakuuta, mutta miksi me ei mietitä ollenkaan sitä, että mistä nämä tulee nämä ihmiset, miksi ne tulee tähän tilanteeseen. Meidän pitäisi miettiä paljon enemmän sitä, että millä me saadaan estettyä tämä, että ne joutuu koulupsykologille, että niille ei olisi huumeongelmia, niitä ei kiusattaisi koulusta. Jos me näitä syitä etsittäisiin ja saataisiin ne ratkaistua, niin me ei tarvittaisi niin paljon näitä psykologeja. Me ei tarvitsisi riidellä joka päivä täällä, että kuka antaa enemmän psykologeja. Ennaltaehkäisyä. Onko Sanna Marinilla ajatusta? No tähän Sari Essayahin puheenvuoroon, niin nämä samat henkilöt jäävät sinne kouluihin. Hehän eivät lähde yhtään mihinkään. Koulupsykologit, kuraattorit, terveydenhoitajat, lääkärit jäävät sinne kouluihin. He eivät ole katoamassa yhtään mihinkään. Ja päinvastoin, mitä Sari tässä kuvaat, niin käy juuri päinvastoin. Kun me saamme erikoistason palvelut ja perustason palvelut samoihin käsiin, niin varmistetaan se, että lapsi ei tipu organisaatioiden väleihin, vaan hän saa sen avun ja tuen aivan sieltä perustasolta erikoistasolle asti. Eli käy juuri päinvastoin kuin mitä tässä kuvaat. Palvelut paranevat ja lasta kohdellaan kokonaisuutena. Hän saa kaiken sen avun ja tuen, mitä tarvitsee. Mutta siitä olen samaa mieltä Annikan kanssa, että kyllä, juuri näin. Pitää myös tukea perheitä. Ja me olemme esimerkiksi esittäneet sitä, että neuvolatoiminnan pitäisi olla perheinä apuna ja tukena aivan sieltä varhaisesta lapsuudesta nuoruuden päiviin asti. Kiitos. Niin, että perhettä Kiitos. Vähän lyhyempiä puheenvuoroja. Meillä on kuitenkin juuri nimenomaan nämä koulupsykologit ottanut eduskuntaankin runsaammiton yhteyttä ja he itse pelkäävät, että tässä juuri näin käy, että nämä hallinnolliset siilot tulevat sen tähden, että he siirtyvät sinne sote-hyvinvointialueiden. Nyt Sari Essayah, täältä jaetaan puheenvuorot. Seuraavaksi se menee Anna-Maja Henrikssonille ja lyhyesti lupasitte puhua. Hyvin lyhyesti. Se on juuri näin. Meillä on maailman ehkä paras neuvolajärjestelmä. Ja miksi se loppuu, kun lapsi on 6 vuotta? Se voitaisiin pidentää niin, että se perhe käy siellä neuvolassa kerran vuodessa ihan siihen saakka, kun lapsi menee vaikka yläasteelle.
Tämä voisi olla myös tätä ennaltaehkäisyä, mitä perheissä tarvitaan. Kyllä. Ja se oli yksi konkreettinen esitys. No vielä Petteri Orpo. Kaksi asiaa. Nimenomaan niin kuin Sari Essayah sanoi, niin oppilashuollon ammattilaiset ja heidän järjestönsä ovat erittäin huolissaan tästä eriytymisestä, että oppilashuolto siirtyy maakuntien tai näiden hyvinvointialueiden tai ne onkaan niiden työntekijöiksi. Mutta toinen asia, mä en saanut vastausta vieläkään siihen, että miksi hallitus ei ole toteuttanut terapiatakuuta, jostain kansalaisaloite, joka on hyvin valmisteltu ja joka takaisi kiireettömän tai viiveettömän hoitoon pääsyn. Erityisen Annika Saarikko saa vastata tähän kysymykseen. kysymykseen. Arvovalintoja, joista usein puhutaan. Mä haluaisin nostaa toisen oppositioedustaja Jallis Harkimon hyvän puheenvuoron esiin, koska nostit esiin semmoisen aiheen, mistä me ei puhuttu yhtenäkään iltana, ja se on myöskin huumeongelma. Monessa kunnassa se on asia, jota kuntapäättäjät ja koulujen arjessa mukana olevat ihmiset tuskailevat paljon. Se on myös inhimillinen tragedia koko perheelle, ja musta oli hienoa, että sekin nousi esiin. Puhutaan aika paljon täällä nyt hallinnosta ja siiloista ja ammattilaisista, kun oikea kysymys on, miksi nuori päätyy siihen tilanteeseen. Ja siksi tästä keskustelusta ei voi koteja, perheitä ja kaverisuhteita sulkea pois. No sanokaa nyt lyhyesti siitä terapiatakuusta. Onko siinä nyt aikataulukysymys vai mikä on, kun Petteri Hallitus Orpo vaatii? valmistelee hoitotakuuta tämän sote-uudistuksen yhteydessä. Ja on myös minusta oikein, että siinä yhteydessä ei puhuta vain mielenterveydestä, vaan mistä tahansa vaivasta ja murheesta, johon kaipaa ammattilaisia Teillä olisi apua. ollut 2 vuotta aikaa ratkaista. No niin, nyt me jätämme tämän aiheen taaksemme. Me jätämme tämän aiheen, Sanna Marin, ja me siirrymme keskustelemaan vanhushoivasta. Puhutaan ikäihmisistä. Vanhusten hoivapalvelut ovat ainakin toistaiseksi kuntien vastuulla ja silläkin uhalla, että joku sote tulee ja muuttaa kaiken, niin me puhumme vanhusten hoivasta. Niin, vanhustenhuoltoon erikoistuneella professori Teppo Krögerillä on painavaa asiaa aiheesta. Kuunnellaan. 2 vuotta sitten, kun edellisiä vaalikampanjoita käytiin, niitä käytiin hyvin pitkälti niin sanotun hoivakriisin varjossa. Ja vanhuspalvelut olivat silloin yksi keskeisimmistä kampanjoiden keskusteluaiheista. Uskon, että puolueiden puheenjohtajat muistavat hyvin tämän vaiheen, jos vain niin haluavat. Silloin puolueet täysin puoluekentän lävitse lupasivat hyvin vahvasti, että tulevalla vaalikaudella vanhuspalvelut tullaan hoitamaan kuntoon. Nyt vaalikausi on puolessa välissä ja vaikka jotain on tapahtunut, kaikki suurimmat kysymykset ovat edelleen ratkaisematta. Ikääntyneiden oikeudellisesta asemasta sitä leimaa subjektiivisten oikeuksien puute. Lähes kaikissa muissa hyvinvointipalveluissa palveluita tarvitsevilla ihmisillä on selkeä lainsäädäntöön perustuva oikeus näihin palveluihin. Esimerkiksi vammaispalveluissa vuodesta 1988 lähtien, lasten päivähoidossa 90-luvun alusta lähtien. Oppivelvollisuus ei ole pelkästään oikeus, vaan velvollisuus. Kaiken kaikkiaan vanhuspalvelut ovat Suomessa kehittyneet huomattavasti hitaammin ja heikommin kuin muut hyvinvointipalvelut. Kuka tohtii vastata professori Krögerille? Onko hoivalupaukset ikäihmisille petetty? Minä tohdin. Kyllä tässä hallituksessa on otettu erittäin vakavasti ne viestit, mitä on jo vuosia kuultu. Ja tässä ikääntyvässä maassa yhä useampi ihminen tulee tarvitsemaan entistä enemmän hoivaa. Siitä pitää huoli. Hoitajamitoitus on tulossa. Sen lisäksi tietysti pitää myös siellä paikallisella tasolla varmistaa, että ne erilaiset sekä kotihoidon että palveluasumisen ratkaisut löytyy ja sitten niissä paikoissa, joissa palveluita on heikommin tarjolla, niin voidaan miettiä esimerkiksi tällaisia liikkuvia hoivabusseja tai muita, jotka sitten tuo paikallisia palveluita sinne lähelle. Ja tällaisista on jo hyviä esimerkkejä eri puolilta maata ja omaishoitajien rooli totta kai aivan erittäin isossa roolissa. Niin, Sanna Marin, onko lupaukset unohdettu? Lupauksia ei suinkaan olla unohdettu, vaan niitä on laitettu toimeen. Me olemme esimerkiksi säätäneet hoitajamitoituksen ympärivuorokautiseen hoivaan. Se takaa sen, että tulevaisuudessa on enemmän hoitajia hoitamassa meidän ikäihmisiämme ihmisarvoisella tavalla. Mutta professorille se ei riitä. Sen lisäksi esimerkiksi vanhusasiavaltuutetun virka on vihdoin ja viimein perustettu. Ja nyt me tulemme laittamaan myös kotihoidon kuntoon ja omaishoitaja-asema on myös tärkeä. Mutta se, mitä tästä ei pidä unohtaa, niin on ihmiset, jotka tekevät tätä työtä. Meidän pitää myös saada hoitajien työolot kuntoon, koska esimerkiksi kotihoidon puolella iso ongelma on hoitajien vaihtuvuus. Eli työolot kuntoon riittävästi hoitohenkilökuntaa niin, että ei uuvuta. Ja myös palkkaus on kysymys, joka pitää saada asianmukaiselle tasolle. Harri Harkimo. Joo, mä oon taistellut tämän asian kanssa nyt, kun mä äiti on 92 vuotta ja hän on kotona koko ajan.
että mitä hänelle tehdään. Ja se, mikä mun mielestä on ongelma tässä, että tämä kotihoidon tuki ja omaishoitajat, ne saa niin pientä palkkaa, että niillä ei ole mitään mahdollisuutta niin kuin pitäisi tehdä sitä työtä. Ja siksi meidän pitäisi katsoa sitä asiaa, että miten me saadaan ihmisiä pidettyä enemmän kotona, miten me saadaan enemmän, millä tavalla me järjestetään se palkkaussysteemi. Nyt kun me tehdään tämmöiset hoitajamitoitukset, niin ne hoitajathan joutuu kaikki sinne vanhusten kotiin ja silloin se taas jää pois sieltä kotihoidosta. Että jos me pystyttäisiin enemmän saamaan ihmisiä jäämään kotiin, ne viihtyisi paremmin siellä ja se hoito pitäisi panna kuntoon. No miten Liike Nyt tämä toteuttaisi? Tässä tuli monta kysymystä. No tässä on ensinnäkin se kysymys, että omaishoitajalle pitäisi maksaa parempaa palkkaa. Nyt se on ihan naurettavan pieni se palkka, ei se pysty elämään semmoisella palkalla, jos sillä on kaksi esimerkiksi kotona, niin ja se ei pysty muuta tekemään. Palkat on pieniä. Tähän pitää kyllä puuttua, koska asia on juuri päinvastoin. Meillä itse asiassa iso ongelma on siinä, että meillä ei ole riittävästi ympärivuorokautisen hoivan paikkoja. Meillä ei ole riittävästi niitä paikkoja, johon ihmisten pitäisi päästä. Meillä on paljon kotona tällä hetkellä ikäihmisiä, jotka eivät pärjää kotona. Ja se ratkaisu ei ole se, että kotihoito on entistä enemmän. Ihmisen pitää saada juuri sitä hoivaa, mikä hänen terveydentilansa ja kuntonsa vaatii. Kiitos Sanna-Mari. Sitten on puheenvuoro Jussi Halla-aho. Ja sitten he, jotka pärjäävät kotona, niin heille kotihoito. Kiitos. Saavutamme varmaan aika helposti yksimielisyyden myös siitä, että vanhoilla ihmisillä pitää olla oikeus asua kotona, jos heillä on siihen edellytyksiä, tai heillä pitää olla oikeus saada laitoshoitoa, jos he sitä tarvitsevat. Mutta tämähän on mitä suurimmassa määrin resurssi- ja rahakysymys. Tässä viitattiin jo hoitajien palkkoihin ja työoloihin. Se on erittäin kuormittavaa työtä. Siitä pitää saada asiallinen korvaus ja ennen kaikkea pitää olla riittävästi henkilöstöä. Ja tätä ei valitettavasti voida toteuttaa millään muulla kuin lisäämällä käytettävissä olevaa rahaa. Vanhukset ovat erityisen haavoittuva ryhmä jo senkin takia, että toisin kuin monet muut asiakasryhmät, niin he eivät aina pysty valittamaan ja vaatimaan omia oikeuksia. Niin, pitäisikö, niin kuin Kröger totesi tuossa, pitäisikö vanhuksille kirjata subjektiivinen oikeus tarvitsemansa hoitoon? Petteri Orpo. Jokainen vanhus tarvitsee hyvän hoidon. Mutta minusta nyt tässä, professorin viestissä on nyt oleellista se, että hän oli selkeästi pettynyt siihen, että kaikista lupauksista huolimatta, jota erityisesti nykyiset hallituspuolueet antoivat viime kaudella, niin vanhuspalveluita ei ole kehitetty. Se, että hoitajamitoitus säädettiin lakiin, niin se ei vielä tuo yhtään mitään itsessään, koska ei ole hoitajia eikä ole resursseja. Ja kun se tehdään pelkästään, niin tässä oli juuri siitä, mistä kokoomus on puhunut, että ne resurssit on silloin pois ja ne hoitajat kotipalveluista ja muista sosiaalipalveluista. No miten kokoomus olisi tämän sitten hoitanut? Me olisimme alusta lähtien halunneet kehittää vanhuspalveluita kokonaisuutena, kaikki vanhuspalveluiden muodot rinnakkain. Ja juuri tällä hetkellä me ollaan omassa vaihtoehtobudjetissamme esittäneet lisämäärärahoja siihen kaikkein kriittisimpään kohtaan, eli kotipalveluihin, jossa on enemmän ja valitettavan huonokuntoisia vanhuksia kotihoidossa ja todella vähän hoitajia. Li Andersson. Niin, kyllä mä ajattelen, että suomalaisilla ikäihmisillä pitää olla nimenomaan oikeus laadukkaaseen inhimilliseen hoivaan. Ja käytännössä tällä hetkellä tämä tilanne on aika pitkälti riippuvaista siitä, että onko ikäihmisillä joku läheinen, jolla on voimavaroja ja jaksamista vaatia ja valvoa ja katsoa, että asiat hoidetaan kunnolla. Ja ajattelen myöskin, että tämä jos jokin pitäisi olla meille kaikille kunnia-asia laittaa kuntoon. Niin kuin tässä todettiin, niin tämä hoitajamitoituslainsäädäntö kyllä tuo lisää hoitajia ja tuo parannuksia ympärivuorokautiseen hoitoon. Mutta me tarvitaan nyt myöskin panostuksia kotihoitoon, asia, joka hyvin pitkälle on nimenomaan kuntapäättäjien käsissä. Mä juttelin viime viikonloppuna yhden naisen kanssa, joka kertoi, että hänen veljensä luona on 1 kuukauden aikana käynyt yli 40 eri hoitajaa kotihoidon kautta. Eli kyllä meidän pitäisi pystyä niin kuin sekä työn organisoimisen kautta kuntatason päätöksillä huolehtimaan siitä, että hoitajilla on riittävästi aikaa myöskin kotihoidon puolella kohdata ikäihmisiä. Hyvä. Ja että mahdollisimman pitkälle voisi samat hoitajat käydä samojen ikäihmisten luona. No niin, siitä sarjassa. Jokainen on oikeutettu arvokkaaseen vanhuuteen ja täytyy muistaa, että meillä suurin osa kuitenkin ikäihmisistä asuu siellä omassa kodissa. Ja silloin tarvitaan sinne kotihoitoon resursseja. Ja tässä on nyt vaarana se, että hoitajamitoitus, kun se tässä portaittain toteutuu, niin nämä hoitajat viedään sitten sieltä jo tällä hetkellä kovilla olevasta kotihoidosta. Sitten tarvitaan tätä omaishoidon tuen parantamista. Kristillisdemokraatit on valtakunnallisesti esittänyt sitä, että omaishoidon
palkkio olisi verovapaa. Me tarvitsemme myös sitä, että nämä omaishoitajat pystyvät pitämään ne omat vapaapäivänsä ja saavat myöskin kuntoutusta ja virkistystä, koska muutoin käy niin, että tämä omaishoitaja väsyy sen hoidettavan rinnalla ja meillä on pian 2 omaishoidettavaa. Mutta meidän on ymmärrettävä, että miten tärkeästä asiasta on kysymys, kun puhutaan omaishoidosta, koska 1 vuorokausi ympärivuorokautisessa, niin se on lähemmäksi 300 euroa. Ja tällä hetkellä pienimmät omaishoidon palkkiot, niin ne on vähän päälle 300 euroa. Eli yhteiskunnan kannalta se on, inhimillisesti se on oikein, mutta se on myöskin yhteiskunnan kannalta sellainen hoitomuoto, joka varmasti niin kuin maksaa itsensä takaisin. Ja siksi pitäisi panostaa siihen, eikä niin kuin tämä hallitus on jättänyt sekä kotihoidon että omaishoidon retuperälle ja ainoastaan tähän hoitajamitoitukseen. Kiitos. Ja sitten Anna-Maija Henriksson hallituksesta. Joo, hallitus on tehnyt historiaa. Hallitus on tuonut eduskuntaan vanhusasianvaltuutetun tehtävän perustamisen ja olen erittäin iloinen, että olen saanut tässä muutama viikko sitten esitellä sitä eduskunnalle. Meillä on se on ollut RKP:n pitkäaikainen tavoite. Olen iloinen siitä, että kaikki ovat siitä yksimielisiä ja nyt siihen virkaan saadaan henkilö. Se on mielestäni erittäin tärkeää, koska juuri tämä valtuutettu saa varmasti aikaan sen, että näistä kysymyksistä keskustellaan paljon enemmän. Ja mitä omaishoitajiin tulee, niin mielestäni yksi ongelma siinä on se, että on eri kriteerit nyt eri kunnissa. Ja tämä on niin kuin kuntapäättäjien asia katsoa, että pidetään ne kriteerit mahdollisimman oikeudenmukaisina. Ja itse katsoisin, että tässä meillä olisi tehtävää. Meidän pitäisi saada samat kriteerit, koska omaishoitajia tekevät sitä samaa työtä. He ovat erittäin arvokkaita ja he pitäisi saada myös siitä sen ansaitsemansa palkkion. Hyvä. Minä haluan kysyä vielä, kun en saa siihen vastausta. Ansaitsevatko vanhukset subjektiivisen oikeuden tietynlaiseen palveluun, aivan kuten päiväkodin lapset ansaitsevat näköjään ja monet vammaisryhmät, niin kuin professori tuossa sanoi. Annika Saarikko. No, vanhuspalvelulakihan takaa sen, että jokaiselle iäkkäälle ihmiselle on tehtävä suunnitelma siitä, mitä palveluita hän tarvitsee. Mutta tässä on musta tullut viisaita asioita, enkä niitä toistamaan, mutta mä nostan esiin pari huomiota. Minusta Li sanoi hyvin siitä, että se eriarvoisuus toteutuu tällä hetkellä monesti siinä, että jos ihmisellä ei ole läheistä, joka pitää huolta hänen asioistaan. Suomessahan on siis 900 000 yli 70-vuotiaista. Valtava joukko suomalaisia, ja tämä, joista me puhumme hoivan tarpeessa olevina, on tietenkin heistä osa. Valtaosa pärjää hyvin, on kotona aktiivisia kansalaisia. Mutta tätäkin lähetystä katsoo aika moni sellainen suomalainen, joka arjessaan pitää huolta iäkkäästä läheisestä, joka ehkä asuu toisella puolella Suomea. Ja kyllä, silloin kotihoidon kuntoon saattaminen on yksi oleellisimmista kysymyksistä. Ja yksi teema, mitä kollegat ei vielä ole nostanut esiin, joka on erittäin iso osa arkea niin maalla kuin kaupungissa, on järjestöjen ja seurakuntien tekemä työ. Se vapaaehtoisten tuki sille hoivatyölle, ja sanotaan sekin reilusti ääneen. Me tarvitsemme lisää hoitajia tähän maahan. Kyllä. Ehkä ulkomailta, mielellään myös kotimaasta. On aivan totta, että kun lisäämme voimavaroja siellä hoivakodeissa, me tarvitsemme lisää voimavaroja myös kotihoidossa. Ei näitä kannata asettaa toisiaan vastaan. Niin, tartutaan tähän. Miten saadaan niitä hoitajia lisää sinne kuntiin? Niitä tullaan tarvitsemaan paljon tulevaisuudessa. Sieltä Halla-aho. No tietenkin ihmisten elinkustannuksiin pitää pyrkiä vaikuttamaan niin, että palkalla tulee toimeen. Mikä olisi perussuomalaisten mielestä sopiva palkka? En minä voi sanoa, mikä on jollekin ammattiryhmälle sopiva palkka. Suurin ongelma matalapalkka-aloilla, mukaan lukien hoitajat, on se, että palkalla ei tule toimeen tai lähes kaikki tulot menevät veroihin tai asumiseen tai liikkumiseen, lasten koulun käyntiin, jolloin se ala ei ole yksinkertaisesti kovin houkutteleva. Mutta palkkaakin suurempi ongelma on se, että tälle alalle koulutetut ihmiset eivät saa keskittyä siihen omaan työhönsä, vaan joutuvat tekemään erilaisia tukitehtäviä, joihin voitaisiin hyvin palkata sitten vähemmänkin koulutettuja ihmisiä. Eli työn kuormittavuus johtuen liian vähäisestä henkilöstöstä ja työn kuvasta yhdistettynä matalaan palkkaan. Meillä on koulutettuja ihmisiä, tälle alalle koulutettuja ihmisiä, jotka ovat lähteneet muihin töihin tai lähteneet jopa ulkomaille tekemään hoitajien työtä parempien työolojen ja palkan perässä, ja tämä on täysin inhimillisesti ymmärrettävää. Maria Ohisalo, Vihreät, miten hoitajia saadaan lisää? Tässä Jussin puheet ovat nyt erittäin ristiriitaisia. Kun me ollaan päätetty siitä, että lisätään kohtuuhintaista asumista, joka nimenomaan hoivatyön ammattilaisia usein monissa suuremmissa kaupungeissa auttaisi niissä elämisen kustannuksissa, niin perussuomalaiset on vastustanut tällaista. Siis
pienipalkkaisten ihmisten asumiskustannuksia ei haluta laskea. Aivan käsittämätöntä. Puheet ei ole nyt tekojen kanssa sopusoinnussa. On ihan selvää, että me tullaan tarvitsemaan näiden hoivan ammattilaisten joukkoon lisää ihmisiä. Työperäinen maahanmuutto, sen lisäämiseen hallitus on nyt juuri tänä keväänä kehysriihessä yhdessä sitoutunut. Eli vahvistetaan tänne sitä mahdollisuutta tulla tänne tekemään töitä ja nopeutetaan näitä prosesseja ja sen lisäksi tietysti koulutetaan lisää. Täällä on monen kertaan mainittu aloituspaikat. No niin on monen kertaan mainittu. Jussi Halla-aho osaa vastata tähän kritiikkiin lyhyesti. Niin, Kiitos. Helsinki rakentaa tällä hetkellä asuntoja kiivaammin kuin koskaan, mutta asumisen hinta jatkaa silti täällä kasvuaan. Ikävä kyllä tässä helsinkiläisessä asuntopolitiikassa, johon liittyy kiinteästi meidän asumistukijärjestelmämme ja sosiaaliturvaperäinen maahanmuutto, väliinputoajana on se pieni ja keskituloinen tai lähinnä pienituloinen ihminen, joka joutuu itse maksamaan asumisensa. Eli asuntorakentaminen, jos mitään muuta ei muuteta, ei valitettavasti ratkaise tätä elämis- ja asumiskustannusten ongelmaa. Hoitajana jostain muusta maasta. Pienituloiset... Saako tänne tulla hoitajaksi jostain muusta maasta? Meidän hoitohenkilöstön määrästä ja riittävyydestä on puhuttu, niin kun olette esittänyt, että vaan yli 3 000 € tienaavat saisi tulla tänne töihin, niin musta on ihan niin kuin reilua kysyä nyt ääneen, että saako tulla hoitajaksi jostain No niin, muualta? toimittaja Sarko kysyi, vastatkaa ihmeessä. Niin, me olemme esittäneet tätä samaa mallia kuin muun muassa Ruotsissa porvaripuolueet ja johon Uusi-Seelanti on siirtymässä. Siellä on havaittu aivan oikein se, että matalapalkka-aloille tuleva halpatyövoima ulkomailta aiheuttaa monenlaisia ongelmia, joista ensimmäinen on julkinen talous. Se, että nämä ihmiset maksavat vähemmän veroja kuin ottavat vastaan tulonsiirtoja ja julkisin varoin tuotettuja palveluja. Eli tämä on kansantalouden kannalta negatiivista maahanmuuttoa ja se vähentää meidän mahdollisuuksiamme rahoittaa näitä peruspalveluja mukaan lukien vanhusten hoito. Joo. No niin, sitten Sanna Marin on seuraavaksi vuorossa. No kyllähän tämä on resurssikysymys. Ja jos me katsomme tätä kokoomuksen puhetta ja katsomme niitä tekoja, joita kokoomus on tehnyt 10 vuotta hallitusvastuussa, niin kokoomuksen johdolla on muun muassa leikattu kuntien valtionosuuksia, on leikattu palveluista ihmisiltä. Ja kyllä, kyse on resursseista. Tämä hallitus on tässäkin kohtaa tehnyt arvovalinnan, hyvin toisenlaisen arvovalinnan kuin kokoomuslaiset. Me olemme panostaneet vanhuspalveluihin, hoitajamitoitus on ensimmäinen asia. Ja seuraavaksi pitää laittaa myös kotihoito kuntoon. Ja kyllä, sinne tarvitaan rahaa, sinne tarvitaan palkat kuntoon, työolot kuntoon, tarvitaan riittävästi hoitajia. Ja tämä, minkä Jussi tässä sanoi hyvin, niin kyllä, myös se on tärkeää, että tukityö eriytetään hoitotyöstä. Esimerkiksi tässä hoitajamitoituksessa on juuri näin tehty. Eli hoitotyö erillisenä, tukityö toisena. Me teemme juuri sitä, mitä olemme luvanneet vaaleissa. Sen sijaan kokoomuksen track record tässä ei ole kauhean hyvä. Te olette leikanneet juuri niistä resursseista, jolla hoitaja oltaisiin No niin, voitu annetaan Orpo Kiitos. vielä lyhyesti vastata. Kiitos. Erästä suomalaista poliitikkoa lainaten, niin voi tätä käsienpesun määrää. Mehän oltiin samassa hallituksessa silloin, kun valtionosuuksia leikattiin. No me emme olleet kyllä viime hallituksessa samassa hallituksessa. Se oli se, hallituksessa. että viittasitte 10 vuoteen ja siinä No kyllä te viime edellisessä oli hallituksessakin leikkasitte demareilla kuntien oli valtionosuuksista. valtionvarainministerin tehtävä, eli kannattaa pysyä niin kuitenkin tosiasioissa. Ja nyt toinen, mikä on tässä valtava ristiriita. Molemmat puhutte tässä siitä, että kotipalveluihin pitää saada lisää resursseja. Te ette ole hoitanut resursseja edes siihen tähän vanhuspalvelulakiin, eli tähän ympärivuorokautiseen hoivaan. Kunnat kertoo ja Kuntaliitto, että resursseja ei ole riittävästi ja sen lisäksi ei ole työntekijöitä. Teillä on tämäkin asia vielä kesken ja nyt te jo lupailette resursseja seuraavaan paikkaan. Saanko kysyä, missä se miljardin leikkauslista on, jonka kokoomus on luvannut tuoda ennen kuntavaaleja? Te haluatte leikata miljardin. Onko nämä kuntien valtionosuuksista? Ovatko nämä sosiaali- ja Nyt terveyspalveluista, puhalletaan kenties tämä keskustelu vanhuspalveluista? poikki ja itse asiassa mennään kansan äärelle, nimittäin pipahdetaan taas chatin puolelle. Matti, mikä siellä Ylen verkkosivuilla chatissa on nyt herättänyt tunteita? Kiitos. Täällä katsojat on tosiaan tätä ohjelmaa katsoessaan voinut myös käydä keskustelua yhdessä osoitteessa chat.yle.fi ja siellä puheenjohtajien sanomisia kommentoidaan jopa niin vilkkaasti, että me ollaan saatu sitä vähän kritiikkiäkin. Täällä nimimerkki Ikuri26 sanoo, että chatti menee niin nopeasti, ettei vanha ehdi messiin. Mutta tässä välissä chatissa on muun muassa, täällä on harmiteltu sitä, että kulttuurista esimerkiksi ei keskustella tarpeeksi. Karita Music 54 vetoaa, että on suorastaan surullista, miten vähän puhutaan kulttuurista. Hän epäilee, että tätä aihetta ei tiedosteta osaksi suomalaista politiikkaa. Onko sieltä joku kysymys tänne studioon puheenjohtajille? No totta kai. Poimitaan yksi kysymys täällä. Siellä on puhuttu nyt paljon siitä näistä kuntien järjestämistä palveluista ja siitä, että miten mitäkin tarvittaisiin nyt lisää. Kansalainen nimimerkillä Kuha on varaani on tuossa jo aiemmin
kysynyt. Hän haluaisi selviä vastauksia siihen, että mitä kukin puheenjohtaja siellä ajattelee niistä tavoista, joilla ne palvelut sitten rahoitetaan. Kuhaun Varani kysyy, mitä mieltä puheenjohtajat ovat kunnan peruspalveluiden rahoittamisesta velkarahalla? No niin, sieltä tuli. Kiitos Matti. Päästään talouskeskusteluun takaisin. Mitä mieltä ollaan kuntien palveluiden rahoittamisesta velkarahalla? Minä vetoan aika lyhkäisten puheenvuorojen puolesta tässä kierroksessa Sari Essayah. No ei ole kyllä järkevä tapa, koska se on sitä niin sanottua syömävelkaa, että velkaahan voidaan ottaa, jos tehdään jotakin pitkäkestoisia investointeja, jotka tiedetään, että ne tuottaa sitten myöhemmin takaisin, mutta kyllä peruspalvelut, niin kyllä ne kuitenkin lähtökohtaisesti meillä kunnissa rahoitetaan valtionosuuksilla ja tietenkin sitten niillä verorahoilla, mutta kristillisdemokraatit on esittänyt myöskin sitä, että monissa kohteissa kunnissa voidaan sillä ennaltaehkäisyllä niin kuin vaikuttaa siihen, että myöhemmin ei tule sitten suurempia kustannuksia muun muassa vaikka lastensuojelussa tai työhyvinvoinnissa. Sitten vaikkapa Li Andersson jatkaa siitä aiheesta. Niin, totta kai kunnissa pitää tavoitella sitä, että kunnan tulot ja menot ovat tasapainossa, niin kuin tässä todettiin, mutta se kuntapäättäjät joutuu myöskin tekemään arvovalintoja. Ja esimerkiksi Vasemmistoliitolle on arvovalinta se, että me emme suostu leikkaamaan esimerkiksi ikäihmisten palveluista, kun me tiedetään, kuinka huutava resurssipula siellä on. Emmekä myöskään koulutuksessa tilanteessa, jossa meidän pitäisi Suomessa vahvasti panostaa koulutukseen lisää. Eli kuntapäättäjätkin joutuu tekemään priorisointeja kuntatasolla ja myöskin pohtia sitten sitä, että mihin ollaan halukkaita panostamaan ja mihin ei. Otetaan vielä pari puheenvuoroa tähän. Liike Nyt, olkaa hyvä. Niin, mä olisin kysynyt Liiltä vaan, että mihin te ette halua sit panostaa, kun te kerrotte aina, mihin te haluatte panostaa, mutta kyllä se niin vaan on, että kyllä jossain vaiheessa tämä velkaantuminen pitää saada loppumaan ja kyllä meidän pitää katsoa ne resurssit, mitkä meillä on ja ne budjetit ja meidän pitää katsoa, että kuinka ei me voida jatkuvasti vaan ottaa velkaa ja sanoa, että meidän pitää tähän panostaa ja tähän panostaa. Kyllä jossain vaiheessa pitää tulla stoppi tähän velkaan. Selvä juttu ja lyhyesti vielä SDP-puheenjohtaja Sanna Marin. Olkaa hyvä. No mielestäni tämä on tosi tärkeä kysymys, koska kun me äsken puhuttiin vanhuspalveluista yhdessä tai sitä ennen koulupsykologeista ja koulutuksesta ja lasten ja nuorten tilanteesta, niin kaikki olimme yhtä mieltä siitä, että kyllä, nämä ovat tärkeitä asioita, näihin pitää panostaa. Mutta sitten kun puhutaan rahasta, niin täällä on aika monta puoluetta, jotka eivät ole valmiita lisäämään kuntien tuloja veroeurojen kautta, vaan päinvastoin haluttaisiin tehdä toisenlaista politiikkaa. Meille palvelut ovat tärkeitä. Me haluamme pitää huolta vanhuksista, lapsista, koulutuksesta, terveyspalveluista ja me olemme myös valmiita tämän rahoitukseen. Eli ei voi olla niin, että toisella suulla sanotaan, että verot alas ja toisella sanotaan, että palvelut ylös. Se ei ole rehellistä puhetta. Me haluamme panostaa palveluihin ja me olemme myös valmiita niitä rahoittamaan. Kokoomus ei tykkää veroista, tykkäätte kuitenkin varmaan palveluista. Miten tämä selitetään? Kyllä, mutta ne palvelut ja ne peruspalvelut, kaikkein tärkeimmät, niin ne voidaan turvata ainoastaan toimivalla taloudella ja tasapainoisella julkisella taloudella. On sitten kyseessä valtio tai kunta. Vasemmistoliiton legendaarinen Outi Ojala on todennut, että köyhänkin paras turva on vahva julkinen talous. Ja se pätee kunnassa myöskin se sama. Ja tässä suhteessa se hallituksen politiikan ongelma on se, että kun velkaan suhtaudutaan täysin välinpitämättömästi, on sellainen olo, kun sitä voisi loputtomasti ottaa ja asiat aina ratkaista velkarahalla. Tai niin kuin äsken taas kuultiin, veroja korottamalla. Sen tien päässä on seinä. Sinne päin ei voi mennä loputtomasti, koska se, jos joku, vaarantaa meidän hyvinvointipalvelut. Kiitos, mutta Petteri. kokoomus on vaatinut miljardien veron kevennyksiä. Te olette vaatineet miljardien veron kevennyksiä. Miten te rahoitatte nämä palvelut sillä politiikalla? Se olisi hyvä kuulla. Tämä yhtälö, Petteri, jossa nyt. halutaan parantaa palveluita, laskea veroja ja leikata menoja. Nyt seis. Annetaan Ohisalolle nyt vielä vastausvuoro. Niin, onhan tässä ristiriita, että millä ne palvelut sitten rahoitetaan, jos ei ole mahdollisuuksia nostaa veroja. Me on vihreissä nostettu esille se, että koska nämä ovat niitä arjen kaikista tärkeimpiä palveluita, lähtien sieltä kirjastoista, varhaiskasvatuksesta, ikäihmisten hoivaan, nämä pitää turvata ja ne rahoituskeinot on moninaiset. Se elinvoiman vahvistaminen on totta kai kaikilla varmaan. Me ollaan samaa mieltä, että kuntien pitää olla elinvoimaisia, houkutella työntekijöitä, yrittäjiä, opiskelijoita, mutta sitten me ei haluta myöskään puolueena vihreissä ollaan todettu, että työn kannustimia emme halua heikentää. Eli kunnallisveron korotus tekisi tätä ja monet ekonomistit ovat pitäneet esillä sitä, että esimerkiksi kiinteistövero olisi sellainen vero, joka ei voi karata sieltä mihinkään sieltä kunnasta ja voitaisiin vaikkapa rakentamatonta tonttimaata entistä enemmän verottaa, jolloin se kannustaisi rakentamaan. Selvä. Kiitos, tai Maria sitten Ohisalo. energialaitosta, vaikkapa ilmastonmuutoksen torjunnan yhteydessä, niin
tuulivoimaloiden Palautamme tämän kiinteistöveron talouskeskustelun nostamista. vielä lyhyesti tähän itse asiaan vanhuspalveluista. Teppo Kröger, jota äsken kuulimme, on jo helmikuussa Ylelle todennut, että jos pelkästään kotihoito halutaan jollekin säälliselle tolalle tässä maassa, siihen tarvitaan 500 miljoonaa euroa lisää rahaa, 500 miljoonaa. Nyt saa antaa kuntavaalilupauksia. Kuka lupaa monta 100 miljoonaa euroa pelkästään kotihoidon parantamiseksi tähän maahan? Lupaan, että jos uusiutuvaa energiaa lähdetään nyt panostamaan tosissaan monessa kunnassa, Ehdollinen niin moni kunta lupaus tuli on sieltä, sanonut, Li Andersson. että kuntaveroa voidaan Li jopa Andersson. laskea. Kun puhutaan tällaisista summista, niin silloin me puhutaan valtion tason politiikasta. Musta se on rehellistä todeta, että silloin ei puhuta puhtaasti kuntatason päätöksistä. Vasemmistoliitto on näissä vaaleissa myöskin esitellyt, minkä tyyppisillä valtion tason veroratkaisuilla olisi mahdollista kerätä miljardi lisää valtion kassaan, joka sitten olisi mahdollista ohjata hyvinvointipalveluiden ja esimerkiksi juuri vanhuspalveluiden vahvistamiseen. Minusta tämä on rehellistä. Sen sijaan, että tietyt muut puolueet, niin kuin kokoomus tässä, menee vaaleihin sanomaan, että me halutaan parantaa esimerkiksi mielenterveyspalveluita, missään ei saa korottaa veroja, ja takataskussa teillä on miljardin leikkauslista, mitä te ette esittele ennen vaaleja. Saako kommentoida tähän? Nyt me annamme Jussi Halla-aholle lyhyen puheenvuoron vielä. Meillä on yksi teema käsittelemättä ja kello käy. Olen puheenjohtaja Anderssonin kanssa aivan samaa mieltä siitä, että kun puhutaan suurista rahoista, niin silloin ei voida erottaa valtiollista politiikkaa ja kunnallista politiikkaa. Meidän mielestämme julkisista menoista pitää karsia kaikki toissijainen. Olemme esittäneet esimerkiksi, että kehitysapu, jota Suomi maksaa tänäkin vuonna 1 200 miljoonaa euroa, sitä olisi mahdollista maksaa ainoastaan budjettiylijäämästä. Tällä hetkellä me lahjoitamme velaksi. Tuttu argumentti sieltä, ja nyt me vaihdamme vielä aihetta, eikö vaan Sanna, haluatko antaa vielä puheenvuoron? Annetaan vielä siitä Annika Saarikolle. No koska tämä aina lipsahtaa nyt jotenkin veroihin. Täällä oli minusta ihan oikea kysymys kansalaiselta, että velaksiko eletään vai pitäisikö puhua myös näistä tuloista. Ja sitten tässä aikaisemmin kysyttiin vanhusten yhteydessä, että pitäisikö se olla oikeus kaikille ne palvelut. Tässä tullaan nyt täysin meidän julkisen palvelun rahoituksen ytimeen. Ja minun puolueeni Keskusta puolustaa sitä, että riippumatta siitä, että joissain alueilla tuloja kertyy helpommin, kuten Helsingissä, jossa kuntatalous on hyvällä tolalla, on oikein, että Suomessa on alueiden välillä tulojen tasausta. Se on tasa-arvoa, koska on myös tosiasia, että kaikkialla tuloja ei kerry samalla tavalla. Vauraus ei jakaudu valitettavasti tässä maassa tasaisesti. Me tavoittelemme, että näin olisi, mutta kaiken ytimessä rahoituksessa on se, ei tämä jatkuva huutelu, mikä vero keksitään seuraavaksi, vaan se, että syntyy tuloja ja tuloja alueiden välillä tasata. No niin, kiitos. Työpaikkoja tarvitaan. Ei, vaan nyt me menemme viimeiseen aiheeseen, edetään ilmastokeskusteluun sen lyhyen ajan, minkä vielä tässä ehdemme. Talouspaineidenkin keskellä kuntien pitää osallistua niihin ilmastotalkoisiin. Otetaan tähän osioon poimintoja teidän vaaliohjelmistanne. Emme kerro, mistä vaaliohjelmasta saatte sen arvioida itse, ja sitten keskustellaan lyhyesti tuon aloitteen järkevyydestä. Niin. Minusta erään puolueen vaaliohjelmasta kuuluu näin. Perustetaan jokaiseen kuntaan vähintään yksi suojelualue vaalikauden aikana. Kättä pystyy, jos uskotte tietävänne, minkä puolueen ohjelmasta tämä on. Vihreitten varmaan. Nyt me emme anna tätä puheenvuoroa Maria Ohisalolle, vaan tässä tämä salaisuus paljastui välittömästi. Voinko sanoa, jokaiseen että kuntaan suojelualue. Kuulostaako järkevältä, Petteri Orpo? No, kunnat on kovin erilaisia ja jostakin kunnista on suojeltu jo todella suuri osa, jos ne on vaikka pohjoisemmassa Suomessa. Itse kävin juuri lenkillä ja siinä ihan kotinurkalla Turussa, ja siinä on 2 vuotta sitten vai 3 vuotta sitten perustettu suojelualue ihan kaupungin ytimeen. Todella hieno, ja siellä, missä tällaisia mahdollisuuksia kaupungin maalle on, niin kunnan maalle, niin siitä vaan, ja jos kunnalla on sievaraa. Niin, kenelle kaikille tämä sopisi? Nostakaa kättä pystyyn, ketkä kaikki ei pakollisena kaikkialle, Voin sanoa, että me ollaan tavoite. hallituksessa lisätty luonnonsuojelurahoitusta historiallisen paljon. Keskimäärin vuotuisesti noin 100 miljoonaa euroa enemmän luonnonsuojelurahoitusta on nyt tarjolla. Ja tätä voivat myös kunnat hyödyntää, jotta suojellaan luonnon monimuotoisuutta, estetään lajikatoa ja niitä hiilinieluja myös vahvistetaan. Ja ylipäätään pidetään huoli siitä, että ihan jokainen ihminen pääsee sinne lähiluontoon, asui sitten missä päin tahansa Suomea. Suomalaiset rakastavat luontoa ja me halutaan pitää siitä Otetaan huolta. vielä toinen siteeraus erään vaaliohjelman ympäristöajattelusta. Se kuulostaa tältä: suomalainen tehtaanpiippu on ilmastoteko. Tietääkö joku, mistä paperista tämä on peräisin? Annika Saari, kertokaa, ja mitä ajattelette tästä linjauksesta? No, minun näkemykseni ainakin on hiukan tuon suuntainen, koska käsitykseni Minkä puolueen linjaus? En ole aivan varma, löytyykö se meidän ohjelmasta, voisi ainakin löytyä, Veikkaan, koska totean, että en tiedä mikä käsitys muilla on suomalaisesta teollisuudesta, mutta me tiedämme nyt,
että kaikki Suomeen syntyvät suuret investoinnit, siis työpaikat ja sitä kautta alueille se elinvoima, se syntyy nyt sellaisten aiheiden ympärillä, jossa nimenomaan ne suomalaiset tehtaanpiiput siirtyvät aikakauteen, jossa mietitään luontoa, ilmastoa ja ympäristöä. Eli kyllä, suomalainen teollisuus on myös parhaimmillaan ympäristöystävällistä, katsoo ilmastontorjuntaa vakavasti, enkä pidä sävystä, jossa syyllistetään metsänomistajaa, yrittäjyyttä tai teollisuutta ilmastonmuutoksen vähättelystä. Selvä. Käsitykseni siitä on positiivinen. Tämä oli Jussi Halla-aho teidän papereistanne. Riittääkö se ilmastopolitiikaksi todeta, että suomalainen tehtaanpiippu on ilmastoteko? Te ette muuta oikein tästä aiheesta puhu. No, siellä muun muassa todetaan myös se, että kuntien pitäisi omissa hankinnoissaan painottaa lähellä tuotettuja palveluja ja lähellä tuotettuja tuotteita. Tämä ei ole pelkästään isänmaallisuuskysymys tai kansantaloudellinen kysymys, vaan se on myös ilmastoteko. Eli myös sitä luomu- ja kasvisruokaa sieltä lähituottajilta. Me emme lainkaan vastusta kasvis- ja luomuruokaa myöskään lähituottajilta. Ja tätä lisää kuntia. silloin kun kyse on sellaisista tuotteista, joille maailmassa on kysyntää, kuten vaikkapa metsäteollisuuden tuotteet, on ilmaston kannalta monin verroin parempi, että niitä tuotetaan täällä kuin kivihiilisähköllä pyörivissä tehtaissa Indonesiassa. Miltä tämä kuulostaa teille? Täällä laidassa on 2 puheenvuoropyyntöä. Anna-Maja Henriksson ensin ja sitten Liike Nyt. Mä näen sen niin, että ilmastonmuutos on myös suuri mahdollisuus meidän teollisuudelle, niin metsäteollisuudelle kuin muulle teollisuudelle. Meillä on valtava mahdollisuus nyt siirtää Suomea eteenpäin uuteen kauteen. Ja se pitää tehdä niin, että tässä ei synny vastakkainasettelua, vaan tästä voi syntyä uusia työpaikkoja, uusia innovaatioita. Sen takia tarvitaan niitä panostuksia tutkimukseen ja innovaatioihin. Eli ilmastonmuutos on meidän kaikkien asia ja pidetään huolta siitä, että se tehdään viisaasti. Silloin niitä työpaikkoja myös syntyy. Harri Harkimo. No, yritykset on vastuullisia tässä asiassa ja monet pankit antaa vaan lainaa, jos ei ole tätä vastuullisuutta ja niiden sijoituskohteet, että niihin sijoitetaan, perustuu siihen, että ne on vastuullisia. Et me ei kannata olla niin kauhean huolissaan yrityksistä. Kyllä ne hoitaa oman osansa ja niiden on pakko hoitaa se. Voimmeko luottaa yrityksiin tässä sarjassa? Kyllä mä uskon, että monta kertaa markkinamekanismit on juuri niitä, jotka vievät sitten näitä uusia innovaatioita eteenpäin. Kunnat sen sijaan pystyy tekemään paljon esimerkiksi joukkoliikenteen kautta, kaavoituksella, sillä, että vaikkapa satsaavat puurakentamiseen. Tai jos ajatellaan niitä kuntia metsien omistajina, että siellä tehdään hyvää metsäpolitiikkaa, jossa on myöskin mahdollista käyttää metsiä, toisin kuin ehkä vihreät tällä hetkellä tuntuvat Suomeen ajavan sellaista, että ei enää pystytä hyödyntämään meidän metsiä. Ja siitä huolimatta pitää myöskin huolta kestävästi ja pitää myöskin huolta luonnon monimuotoisuudesta. Ja energian tuottajina ja myöskin energian käyttäjinä kunnat on isossa roolissa. Ja on tärkeää, että esimerkiksi energiatehokkuutta tehostetaan kaikissa kunnissa, että paljon on kunnissa sellaista, millä pystytään tekemään. Täällä Halla-aho aikaisemmin mainitsi nämä julkiset hankinnat, elinkaarikustannukset niissä. Kiitos. Monissa näissä asioissa. Nyt on pitkä puheenvuoro ja sitten Petteri Orpo. Arvokkaat metsät sitten kunnissa. Niitä on aika paljon suojeltu. Mä uskon vakaasti siihen, että ensinnäkin globaaleilla ratkaisuilla ilmastonmuutokseen haetaan kaikkein suurimmat vaikutukset, mutta sitten meidän kotimaassa teknologialla, yritysten toiminnalla, ihmisten toiminnalla, niin sillä päästään kaikkein tehokkaimmin parhaisiin tuloksiin. Ja sitten kun on kuntavaaleista kyse, niin haluaisin kiinnittää huomioon siihen, että kun monesti ajatellaan ja yleinen kuva on, että ei ole niin paljon tehty. Suomalaiset kunnat ja kaupungit on tehneet todella paljon. Helsingissä ollaan luopumassa kivihiilen käytöstä, kotikaupungissani on siirretty pois fossiilisesta energiasta. Sama kehitys tosi monissa kaupungeissa ja kunnissa Suomessa. Ja kuntapäättäjät pystyvät vaikuttamaan tekemään tämän vielä niin, että ihmisten elämä ei ole tullut yhtään se hankalammaksi eikä kalliimmaksi. Kiitos. Paljon on tehty ja paljon on tekemättä. Se on varmasti aivan selvää. Kiitos hyvät puheenjohtajat. Tässä oli Ylen viimeinen suuri kuntavaalitentti. Niin. Sunnuntaina tosiaan äänestetään uudet valtuustot kuntiin. Käykäähän uurnilla, jos on ehdokas vielä hakusessa, niin Ylen verkkosivuilta löytyy kuntavaalikone, myös Kuntarundi podcast ja paljon muuta kunta-asiaa. Ja vaali-iltana sunnuntaina Ylen kanavilla seurataan silmäherkeämättä tietysti, miten vaalitulos kehittyy. Olkaa mukana myös silloin. Nyt kiitos oikein paljon seurasta ja hyvää yötä.